Haloo, täällä ollaan iltaa kaikille. Vähän live on myöhässä, mutta antakin anteeksi, piti aloittaa se aikaisemmin ja perusyhteen mutkalla. Eikö tullut ilmoitusta vai? Eikö tullut ilmoitusta? Haista vittu! Näin, ollaan taas kesäautossa ja vanha kunnon riimisave, mikä oli viimeksi jää kesken. Ei mitään helvettiä, eikö mä oon täällä autoa tällä kylällä? Antille moro ja Finmanin iltaa. Inverski iltaa. Tuli, jaha. Näyttää, että osalle tuli, mutta osalle ei tullut. No saatto tulla, en tiedä. Ainakin paremmalta näyttikö viimeksi tuo. No en tiedä, mikä lie. Nyt tehdään lotto, lähdetään kotiin ja... Tänne tuli, mutta on niin hyvä. Mitä jätkälle kuuluu? Jousilta, hyvää kuuluu, et se mitte... Tämmönen kesäauto keskiviikon ilta. 22 totta kai. Kolmonen. On se kyllä helvettiläinen, kun nää monesti ei oo tullut, mutta nyt tuli hieno. Jotkut kyllä minulla keskellä yötä soittelu. No niin, ne soittaa, näin. Ei voi mitään, ettei voida itke. Älä itke, ruma mies. Kyllä pistää vihaa, kun minunkin lyhyet yöunet aina keskeytetty. Morho, viltsuu iltaa, mitä sulle? Oho. No, etkö sitä tuo enemmän? Miten mulla on muuten näin paljon rahaa täällä? Mitä mä oon niinku tehnyt? Niinku miten mulla on 13 tonnia melkein rahaa täällä? Mutta auto ei oo pihalla täällä. Minä mun auto on hävinnyt. En nimittäin muista yhtään mihin kohta mä tämän saven jätin viimeksi. Koska se haaste tuli, autin uuden saveen. Tämä jäi pariksi viikkoa, niin nyt en tiedä yhtään mitä on tapahtunut. Jaakolle iltaa, Lantupro iltaa, Oula moro. Mulla on murtu varvas. Ai saatana. Maukka moro. Joo, tarvittaan kyyti. Kyyti jostain. Jaot mainoksia. Jaot. Iltaa Simo Seppo. Tuukka Kouple, mikä päivitys? Tämä lottoko? Tämä on perus lottokuponki. Joo, onko se taas turvasti odoteltava? Moro Kassullekin, mitäs teille kuuluu muuten? Mitä kuuluu? Joona iltaa. Joo, porukkaa valluu paikalle, hyvä homma. Mikäs tämä on? No tyhjä, okei. Okay. Mä oon täällä kaljaa eikä tuota maittoa. Ja mulla on hirmu janoa. Aha. Mä otan lätän ja menen siihen kohtaan, missä Turo menee. Me Turon kautta tai jotain. Tai sitten vaan saatan Turoa se tulle. Nyt täällä on kyllä lauvantaa, että... Ei välttämättä Turoa kyllä tule tänne ollenkaan, kun rallipäivä. Se on vähän paska homma. Jos mennään latasin kyvillä, niin meidän pitää korjaamolle mennä. Ja ottaa fleetariauto sieltä. Jo hetkinen. Tämä muuten jäi siihen kohtaan, kun se fleetariauto oli hävinnyt jonnekin. Mun satsumassa suola taas. Se jäi siihen kohtaan tämä save. No mä en muistan tämän kohaa. Huomenta. Jimi, otsku ilta ja hyväkin kipeenä vähän vielä. Nonni, GG. Ja iltaa Markollekin. Hyvää kuuluta sulle. Täällä on vasta 75 katto. Joo, kyllä se sitä nousee, jos on noustakseen. Eilinen koulutus. Täytitkö rumppelasen kuljettimen ja täryyseudun vai täytitkö sen vankasi kuljettimen? No siis mä kippasin vaan siihen. No siihen mikä se on se peltti, se vyö siinä, tai se hihna. Siihen kippasin se dumpperilla suoraan. Miten niin? Janne, hello. Koneen spekset on, en tiedä. Mitä lie? Painu helvettiin. Ja tuhatelkainen bro. Mulla on sitä kello. 11 on kello, eli... Noin tunnin päästä tulevasta bussi. Ei hittoo. Mä että semmonen. Mä niiksu päkki, bro. Imsu moro. Joo, kaikki mä luin sun varvatsutun jo. Jaahas. Kyllä on ihan autio. Haista pass. Ei oo juomista. Tervetuloa ja näin. Ei voi niinku piimäkään ostaa. Niinku pitääkö tämä piimä tulee tähän myyntiin. Huomenna historian koo, joo. Herppo vitonen sieltä. Epeli morjesta. Oi voi. Voi helvetti. Kohta Sampankaa pitää summari. Karli Venonni, onne siihen.
555654, moro, mikäs tuo sun nimi on? Aika jänne. Maukka, okei. Pitää yrittää muistaa, Alfa Romeo, moro. Ei, tää niin alappa nyt tulla, mä kuolen tänne. Joo, voi olla, että mä kuulen kyllä tänne muutenkin. Tuli tuosta vitosta mieleen, että se Ruotsin kokeesta -5 tai 5 miika, joo. Se on kyllä niinku ihan normaali, että Ruotsin koe menee pieleen. Jannina tiedän morjesta sullekin, mitäs sulle? Joo, mä kuulin tänne Jannoon. Hyvä aloittaa live, kun mä kuulen heti. Pääsee porukka taas nauramaan saman tien. Terve Valtteri, Santtu, moro. Taas tuli ilmaa, toinenkin tuli, ai jaa. Nyt on se YouTube sitten pommittaa kerralla kaikki velatkin mulle takaisin. Perkele Janne, kyllä. Ja kiuas. Henrikki, terve. Missä on Kromissa? On töissä varmaan. Niin en tiedä, onko se sitten paikalla vai onko kiireitä työmaalla. Ahas. Se on vasta vartin yli. Uimalla ei voi lähteä, kun mä kuolen. Yksi tapa kyllä tappaa itsensä ja sitten uimalla mennä, mutta se on aika riskialtista kyllä. Juuso, samoin sulle, hyvää kuuluu. Jonnet, menkää nukkumaan. Joo, kyllä kaikki lähtee kohta unille. Joo, Turo ei tule, se on selvä. Oli ehkä neljäs paikalla, oho. No iltaa vaan, mitäs kromisti, että mitä se joukko sanoo. Ei voi. Onko 7,5 kone hyvä? No se vähän riippuu mitä se kone sisältää. Onko se valmis kone vai? No nyt se tulee. Niin onko se valmis pakettikone vai itse kasattu? Aika paljon riippuu siitä. No niin, päivää. Nyt lähettää sitten. Voinko lähteä vähän ajoissa? Meidän pitäisi puoli tuntia saa otella. Jupesin, moro vaan. Goldrussin tynkkä illalla, en tiedä tuleeko tänään sitä. Mutta ainakin huomenna tulee uusi peli sitten. Pelataan huomenna uutta peliä. Ostan sen tässä tänä iltana tai huomenna. Kaljalia päivää. Pakettikone, no. No joo. Onko se niinku pelikone nimellä vai? Ihan normaali kone, sekin vaikuttaa myös jonkun verran. Onko toi pussikuski käynnissä? Ei. Mihin menet? En tiiä. Jonnekin tän kuole tänne kylälle. Nimittäin meidän Satsuma on suolla, katollaan, sen minä muistan. Tuo Fleetari-auto on hävinnyt pelistä kokonaan. Ihan se on varmaan. Se on joko korjaamolla tai sitten kotona. Ja toinen myös tuo ruumisauto, se voi olla korjaamolla. En mene taakse nytte. En jaksa. Jalat on niin huono, että ei pysty. Ja Chris Piltaa, mitäs sulle kuuluu? Tämä on niinku kierros kakkonen, okei. Näin. Joo, Crispi, hyvinhän mulla menneet se mittää. Ei mitään kurjutta kummempaa taaskaan. Pussi liikkuu vartin päästä peliajassa, vartti, noin. Mitäs niinku pitää hetki ootella. DJ Pärä, moro, pelikone. No sit se on varmaan ihan niinku ihan ok. Just välttävä. Ja Raupelle morjesta sullekin. Oispa karkkia. Jaa. No eipä tee mieli juuri yhtään. Ja Simo Seppo Ilta, hyvää kuuleta sulle. Mikä Teijo? Onko tää Teijokki tällä kylällä? Milloin tuo bussi liikkuu? Kohta 5 minuuttia. Ja 7,5 sairon pakettikone, no jaa, niin. Se on just niinku
siinä pelaa näitä kevyimpiä pelejä. Moi Kalpa. Monenko pelaat? Kalpa pelaa 9 asti noin. Niin vikaira alkaa varmaan kohta. Jos meinaa pelikoneet tasosta, niin itse kannattais kasata. Joo, kyllä kannattaa. Se on totta. Oolo, kerkkanen iltaa. Noniin, myöhässä oot ihan kohta. Hän yhteen. Nyt. Hei, nyt joo, kyllä. Ajossa lähellä, hyvä. Jes. Nyt ei oo vaan korjaamalla oltava kalja, tämä kuolen tänne. Jos korjaamalla ei oo mitään, niin... Se on ensimmäinen kuolema. Moro kestää asti ja late moro. Moi, oot hyvää, kiitoksia. Ja vettä sataa, totta kai. Oi voi. Voi sanoa, että elää vittuille. Ja petu moro vaan. Onko Teemo hauska? Ei oo Teemo hauska, on vanha mies. Vanha mies, vanhat jutut, ei. Ei oo hyvä. Eikä hauska. Mä tiituska ilta ei oo sitä hanoja. Ei oo korjaamalla mitään hanoja. Kaivo on kyllä. Niinku paskakaivo. Minimet bussilta toni korjaamalle varmaan mentävä. Toivon mukaan se joku auto. Iltaa Niko. Mikki on ruvilla niissä, joo, niissähän on kyllä kiinanpommi. Virta lähtee tästä kaikkee. Ja tuolla emonevyyset on aika huonoja. Näin. Että eli kyllä se muuten ihan hyvät osat, mutta sitten ne muut osat on niistä tämmöisiä kiinanpommeja just. Interit laittaa täällä, niin välikilirenkaat vai? Mitä teet? Ollaan tässä bussikyyvissä, mennään jonnekin päin. Vältellään viikaten miestä. Niinku paras tapa ite ostaa osata kasata koneen. Ja varsinkin panostaa, että ei osta mitään Kiinan paska virta lähteä, että saattaa koneen räjähtää. Tässä saattaa koneen särkeä sen virta lähe sitten. Onko Teemo sun ytävä? Näin, oh. Mitä pitää hittoa? Mitä täällä tapahtuu? Kyllä yksi kyrvä syy. Jaahas. Nyt oli muuten semmonen pommi, että... Ai se oli tämä vihreä amis täällä, jaa. Petin tätä sen persille, että ajattelin tuohon toisen auton alta. Näin. Kiva kun ei osaa kasata tietokonetta, että ei se vaikeeta oo. YouTubesta oppii aika pitkälti. Perusteet pitää saada kasattua esimerkiksi koneen. Onko tää tullu uusi amis? Ei oo tullu, miten niin? Iltaa ilee. Katson mitä tapahtuu, kohta uusitana nyt, okei. Okay. Mä näen leipoa mopoa. Vai että mopo leipo niinkö? Kuis menne, hyvin menne, mulla moro Lexus sullekin iltaa. Me vittu. Ja mistä peli, moro, vartiot missä nu, et oikeestaan mittaa tuossa bussia oteltiin vaan. Nyt vasta niinku aloitettiin tämä. Ja joo maksa iltaa. Ja minne, ei oo kiva jokke. Ei jokke, eikö niin jokke, ei oo kiva. Mikki mutelle, joo on. Totta. Ja eikö tää on tutka? Tätä ne vettää se tutkasta läpi niinkö? Hei pysähy! Jaa. Nyt pitää laittaa vetit, joo. Mene säkin kotiin. Aha. Mitä semmonen? Ladaan my summerkaari. Eikö semmonen modi, että ladaan saa? Onko tätä ne äijä? Ei. Se on nainen. Minkälainen ilma Tampereella? Kylmä. Kylmä aika selkeä. Tosi viileä.
Ja takas varikolle laittaa sauvat, joo. Mä että semmonen matka. Mikä olen taadut tuolla... Niinku ilmassa sitten tulla vielä... ratsia läpi. Meittekö puolella? Joo, mennä. Siistan. Joo, myöksy. En ehkä kuitenkaan lähe. Noi, stoppimerkki vaan sinne. Oliver Satsuma tuolla suolla. Itä vaan Fleetaria siitä. Hei, missä meidän kuponkin on? Jahas. Kuponki on hävinnyt jonnekin sitten. Voi helvetti. Ei, tänne. Sä korvat mulle ton kuponki. Minne hävis meidän... lottokuponki? Voi... perse. Varmaan tippui tämän auton läpi, kun tuli se kolari. Jahas. Okei, onko se tuolla välissä? Ei oo, joo, se hävisi jonnekin just. Kiitoksia vaan. Semmonen matka, lottokopokin hävisi. Sinne meni miljoona voitto ohi. Mihinkäs matka? Tänne korjaamalle vaan hakemaan joku auto. Jos täällä on joku auto, niin hyvä. Moro onni Kalle sullekin. Mikä prossia näyttis. Näkkiä kanavan tuota tiedosta nekkii. Ja Oula moro toisen kerran vaan. Kerta kyllä riittää tuohonkin. Et sä mitään voita kuin Supersoftit alle. Mitä sitten Ultrasoftit alle? Vai mikä Hypersoft se nykyään on se... Niinku se pinkki rengas. Täällä on... Onko tuolta meidän traktori? Ei tää muuten olla. Eikö hetki, täällä on meidän traktori. Joo, kyllä. Hyvä. Mistä Raksu moro? Oi, nyt tulee. Ralliauto, hienon näköinen oli tuo. Joo, Tero, mä otin kyllä mukaan, mä muistan, mä otin sen mukaan siitä. Oli ihan tuossa penkillä vielä. Ei oo juomista tälläkään. No mennään kotiin traktorille. Toivon mukaan kuole. Joo, vaan kuusta vähän nui helpottaa. Pingvaks just tuo oma kusta, mutta ei oo hirveesti rakossa kuusta enää. Aha. No nyt se hyvä. Nyt mennään kaivolle äkkiä. Laitetaan musiikkia soimaan. Eltsu moro vaan. Tää kuuluu. Mitä hittoa? No tää radio on mykkä täällä. Meen sauno. Tinon hyvät löydyt ja Jereiden moro. Joo, Tiitus ei kyllä jäi tunne boostit, se hävisi, mutta penkillä hävisi. Kun tuli se kolari, niin... Ne törmäyksen seurauksena se niinku pomppas. Varmaan tippu boostista pois ja sinne tielle. Tulee kohta ralliauto päälle. Tää persuuksille. Ja kohta soi veturi. Ei soi veturi onneksi. Oho. Vähän kalja rahaa sulle ja itse pitäis alkaa kasaamaan konetta am pohjalle kuhan joskus. Tulis Donatee iloisesti irvistävä hymy ja huviks vaan sanoin. Niin kiitoksia vaan Janne Nurmiselle vitosesta. Päivä ensimmäinen pommi sieltä heti vitosella alkaa. Hienoa. Ja kaljaraha, oi, varovasti nytte. Hei, rauhoitu. Hei, irti. No niin. No niin, ime sitä. Mutta joo, iso kiitos. Läpi jo iltaa ja... Vaihtaa AMD pohjalle, joo, se kyllä kannattaa niin hyvä. Melkeinpä.
ainakin prossuna olla AMD. Hei. Nyt tulee olemaan musiikkia hyvää. Mä vaan riimaten tiiä. Mä voin, että tänne tulee yksi pitkä live. Tai sitten kaksi normaalia. Joo, voi kyllä oikeesti lopettaa, kun mä kuolen tänne. Hyvä. Moro vaan Lasselle ja Rikollekin moro. Ja edu iltaa, pitäis taikka sullekin mitä kuuluu. Sulla on turpa, joo, oli vähän aikaa turpa tuossa päällä. Nyt mennään jokeille juomaan. Vettä pojat. Ai niin joukka, mutta tässä vaiheessa kuollu. Ai hitto, kaatokke, mikä täällä on. Se on itsemurha viesti. Rip Jokke. Rip vaan Jokelle. Valmetti moro. Ja ilman vesipumppu Jokelta näin. 5/5, hyvä. Ei kuoltu, jes. Kuinka pitkä riimaat? En tiiä. No niin, laitetaan tuo vitonen tuonne palkkiin saman tien, ei unohu. Eli palkki näyttää 81 €, joo. Tähän nyt tämän puoliväliä taas. Pikku hiljaa. Marika ilta, sullekin mitä kuuluu. Ja kängi, riippeni, joo kyllä. Heksu iltaa. Noniin. Hyvä. Millä on Hitmania? Varmaan nauhoitan tällä viikolla sitä kiinni. Ei voi olla, että ensi viikolla tulee sitten. Eikö vaan kotia, mutta ei ralliauton kanssa. Kiitoksia vaan tästä taas. Miksu moro. Täällä olisi puukeikka meille. Rahaa kyllä kuin roskaa. Vai että töistä kotiin, nonni. Ei mulle mitään itselleni erikoista. Nätin välinen auto, joo. Mulla on ihan nätin näköisiä osaa. Jerkku sullekin iltaa. Mä tuun kohta, nonni. Ja Aleksi ei tilata sun kanavaa ja tällä ei saa mainosta anteeksi. Onko Teemo hyvä tyyppi? Ei. Eipä oo. Tässä olis päivän kakkonen. Ja kiitoksia Antille päivän kakkosesta vaan. Perinteinen, jo perinteeksi muodostunut päivän kakkonen tuli sieltä Antilta. Iso kiitos. Iso kiitos vaan jatkuvasta tuesta. Niin, näen tämän vaan, miten mekanismi ja maailma toimii. Hetkinen. Huomenna tulee, okei, video joo. Otellaan. Sinne kanavalle vai? Se niinku pelin kanavalle, kun... No Janne, kiitoksia ja palaillaan. Näkemiin. Tapio, en tiiä. En muista yhtä. Joo, varmaan toi Jokeen salkku muuten. Jokeen salkusta varmaan on saatu niin paljon rahaa. Kiitos vaan, missä salkku on, niin osaan kivaa. Ja Ristolle tervepä, terve ja Oolo, nyt riittää, 3 kerta riittää jo. Kauhupeli, riimi kautta video, joo. Voi tulla jopa huomennakin. Huomenna jo voi tulla. Koska huomenna pelataan riimissä uutta peliä. Se voi olla RE2. Ja sehän on kauhupeli sitten, zombipeli tavallaan kauhupeli. Ja jos en olisi löytänyt sun kanavaa, mulla ei olisi My Summer Card. On niin hieno kuulla, että olet minun kautta ostanut. Onko Joonas Aatunen näkynyt? Ei ole näkynyt. Ei ole näkynyt muutaman päivän nyt. Ja meillä on Subnautica. Joo. Voi olla, että tällä viikolla tulee vielä kerran.
eilistä peliä, niistä zombipeliä, mitä Kromiksen kanssa veittiin vai? Sitäkin voisi tässä viikonloppuna tässä hakata. Oli tosi mukava. Päästään mätkimään zombia turppaa. Au. Näin. Niin, joo. Katsellaan. Vähän riippuu Kromiksestakin, miten sä työt menee ja... Miten jos meillä on aikataulut yhteen ja muutenkin kiinnostus peliin sitten. Millä on uusi striimi? Viimeistään huomenna uusi. Onko myöhässä? Joo, oot myöhässä puoli tuntia. Penikset, moro. Arpo, morjesta. Siskalle hyvät yöt vaan. Niin se on kellokki, alkaa loppu oli 9 jo. Niin se vaan aika rientää taas. Ollaan taas kohta viikonlopussa jo. Viikonloppu painaa päälle sitten uusi viikko jo. Mikä on pernaatko joskus live? Niin sitten... Triang, mikä? Mä ihan se on muuten tuolla vetässä. Oi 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 oi, ihan se löytyy, ihan se löytyy. Mutta niinku... Joo, ollaan kuultu tuohon tolppaan ja me ollaan kuultu. Okei, kerro tarina. En tii. Nyt vedetään tämä tuonne kotiin samalla. Tää on nopea tekijä vitu, nonni. Eikö vaan Teemu iltaa. Niin mitäs Teemulle kuuluu? Tuleeko 10 riimi? Voi olla. Tai sitten tämä jatkuu niinku senkin yli, en tii. Katellaan. Ja Anton Pleisi, moro sullekin, ihan hyvä, joo, hieno homma. Kyllä päästäis porukalle pärisee. No joo, en tiedä mikä tässä on. Jäljee. Ja takkatakki Tonkinen, moro. Vai että mitä sä skortista 6 vääriä, 60 kysymystä, niin onnee vaan. Ja iltaa myös. Olipa kerran Teemu, joka haki naista ja se pani sen raskaaksi ja nimeksi tuli Jani. Meleikkee. Oletko pelannut OV:ta? En oo pelannut. Enpä ole pelannut eikä pelaakaan. Joo, kakkeri on päällä kyllä, ei se haittaa. Niinku pikku niinku virheitä. Minä ajan traktori kotiin, ajaa. Mauri Mato. Moro, moro. Ja Matsu iltaa. Mitä sulle kuuluu? Voitko ottaa Minecraftia? Minecraft teki, että mikä se on? Ne varmaan en voi pelata. Ja Elias Capri on morista sullekin Lenni moroa. Helmeri moroa, en tiedä vielä. Minä tulee ProPilki 2. Ja hyvää kuuluu, miten sulle? Hyvää tässä myös. Ei mitään erikoista. Joka sunnuntai. Eikö se tule aika hetkinen? Joo, tää lauantai tai sunnuntai ne tulee sillä. Näinhän se menee. MP-klapa ja Japanin kulttuuri. Jää. Eiku niin, ei oo MP-tä, ei oo. Oi joo, kiitoksia Arpo. Liittyy jäseneksi, iso kiitos. Tervetuloa muitten joukkoja iltaa. Hieno homma. Sitten myös Matta laittaa 2 iso kiitos sullekin ja iltaa Matalle. Matta Iilo, näin. Kiitoksia kakkosesta ja moro vaan, kuinka tupakalopetus sujuu. Siinähän se projekti etenee. 2 euroa, joo.
Pitää mutta laittaa palkkinto kakkonen. 85 palkkinon, niin... taas paukkuu rahaa niin saatanasti. Moro klapa, kuinka tupakan lopetus sujuu, tsemppiä. Ja kiitoksia tsempistä myös. Ja Elias on kattonut. Ei täällä me rahaa saa, mutta täällä on. Oi oi oi, rahaa löytyy kun roskaa. Ai ai, kyllä. Niin rahaa ei lopu kesken, mutta Teemon kaupalta loppuu kaljat kesken. Mikä prossu? Ei, 7700 K. Tää on kiljua näköjään, kun sulla ruokkaa. Maito yksi, mutta tuo ei kyllä auta mihinkään. Eli mulla ei oo ruokaakaan täällä. Ei oo totta. Ja mulla varmaan kattaa paskaa, eikä tainnut olla mulla vielä. Vai onko? Taisi olla muuten. Valtrapiippo, moro, mitä kuuluu. Minna-Maria, moro. Hyvää. Hyvin menne ja... Oot mitsinut puoli tuntia. Ei, on täällä rekka, okei. Okay. Ei siinä mitään. Nyt tämän sen pakko lähteä kyllä takaisin. Jos nyt mennään unille, tulee sunnuntai kauppa auki. Mä kuulen nälkään tänne. Eli pakollinen kauppareissu tulossa. Onko tää uusi save? Ei oo uusi save. Ei. On niinku riimisave. Täällä näköjään ryypätty sitten ihan kunnolla. Kiljua. Ui, kiljua. Nam. Meen veneellä. En kuitenkaan kehta veneellä lähtee. Kaappi, kun kiitos täältä, niin... Täällä on vaan kaljaa. Eli ei oo ruokaa yhtään. Mitä ittoa? Lenni, ilta, hyvää kuuluu. Eikö vaan pakko lähteä kyllä, ei se muutenkaan voi. Mä muuten tänne kuulen sitten nälkään tänne kotiin. Eikö on tälle, hei! Mitäs täällä on? Maito. Yksi maito. Ja yksi pizza, mitä hittoa. Aika kyllä... Köyhät on evät kyllä nytte. Iltaa minullekin. Poista Fernando. Mikä Fernando? Mikä se on? Jahas. Eikö vaan. Äkkiä Teemon kaupalle. Eikö hetkinen muuten? Me kun lähetään, niin tilataan nuo ralliosat. Tuon satsuman paska ekan. Ja Fredari auto. Niin miksi se pitää poistaa? Skoopilla nui. Levikissä oli hulispoileri. Lintulauta. Rundari totta kai. Popit on tilattu. Kaikki mitä saa niin tilattaa. Nitrot. rallipjutut. Nui. On muuten pikkusen kallis niinku lasku tässä tulossa. Markus iltaa. Ootko pro-pellaa pelejä? Ei. Enpä oo. On aika huono pelaama. Ainakin summerkaaria. Mikäs tämä kappale on? Aah, on tuo. Äskönen viesti. Miksi pinkki kypärä? No ei ollut muuta maalia. Ei ollut muuta kuin pinkki, niin se maalattiin pinkille. Miten menne? Hyvien tässä ponsepakapöö Joakim iltaa. Täällä on porukkaa tänne. Hieno homma. Laulan laulu. Antti kyllä. Sitten rallissa ajetaan automatiikkeen. Kypäräpää. Ei tarvii kypärää päähän. Eipä tarvita kypäriä nytte. Oho, oho, oho. Aha. Semmonen. Iso aumeistalo iltaa. Tää sulle. Tässä iso aati, että... Sehän meni hyvin tämä alku taas. Nyt joudutaan ottamaan lasi tästä. Eikö hei, ei jouduta.
Päästiin pois, okei. Ankalamme aseet. Tää ihmettä. Mä heti meinaa lähteä henki. Joo, meinaa saa lähteä kyllä. Hyvin ajettu. Ammattimies on ratissa, niin näin käy. Hyvä klapa sillalle, näin. Ei kuduta kummempaa, joo. Hienoa. Mä sama homma täällä. Nyt tarvittaan tuo... Eikö? On mulla lasi vielä, eikö? Ei se hajous. Niinkä se lasi ei tippu mukaan. Ei mulla lasi ollenkaan tässä vai? Vetää kypärä päähän, eikä se muuta. Eikä olisit käyttänyt kypärä, niin ei koskisi päähän. Höpö höpö. Jatkat saman mallin, joo. Pitää yrittää. Okei, tylsäks käy nyt tää peli, koska tietää kaiken tästä. No välillä kyllä. Onneksi peli päivittyy. Sille ihan hyvin. Saunamakkara, saunamakkara vaan. Käyn lottaamassa. Joo, mä kävin jo, mutta mun kuponki hävis. Mä voin kyllä ostaa uuden kilotoa. Nyt kun mennään, niin hyvä idea. Saunamakkara, saunamakkara. On sulla lasi? Ei mulla ollut lasi. Okei, ei kyllä näyttää, että ois ollut. Ilta edis, mitä kuuluu. Tupa Pro, moro, pitkästä aikaa sullekin. Joo, mulla on mulla lasi, mitä hittoa? Onhan se siinä taas. Mitä hittoa? Ei se mitään hätää sitten oo. Jos äsken vaan niinku hakkasin, niin ei toiminut. No lasi on paikalla vielä, ei mitään, ite tuossa tullaan arvoin. Moro, turpo saappi sullekin. Kovan riimat en tiiä. En mä tiedä kuinka kovan riimat, se meni vasta alle tunti. Tänne tulee pari kolme tuntia riimiä, tai 5 tuntia. Tai sitten jatkuu huomenna sitten uudestaan, en tiiä vielä. Onko järsi hyvä auto? No pelin paras kyllä. Ja pukas iltaa vaan. Nyt on biisi, nyt on kyllä aivan paska. Oi, kerättää marjat. Aina kun on marjat, niin näkyy ihan kyllä. MP tää peli, ei oo MPtä. Lapaa kauppa ja auki lavata, onhan se auki, elää valehtele. Ui vittu! Jaa, haista vittu, haista paskaa. Se meni siihen vituiks meni homma taas. Näin. Totta kai se on ralliauto perus. Ja kromis, elää aloita. Mitä karukki näkyy herää aamuja vaan sullekin. Jaa, tämä sama paska alkaa näköjään. Joo, jesku kyllä, sunnuntaina ei auki. Mutta muuten on kyllä. Ja siili, moro. Niinku, miksi mä lähdin tänne korjaamalle päin ajamaan ees? Miksi helvetissä mä lähdin väärään suuntaan ajamaan ees? Mä olisin niinku pitänyt vaan niinku mennä motoria pitkin, olisin päässyt perille. Mä olin jotain pitkin nopeita elävänä. Painu vittuu, saatana! Moro Jonsku sullekin. Just porahin paikalla taas soi puuvituri, joo. Saatana ralliautot. Näin. Vitu mulkku. Voittoon. Ei hittoo.
Chatin syy. No oikeastaan katsoin chattia, mutta... En tiedä, olisiko niinku muutenkaan tavannut selvitä. Tuli nopeasti päälle. Tulee 200 päälle. Pukaisessa on kaikilla. Chatissa on 3 sekunnin hidastus kaikilla päällä. 2-vuotias. Huono juttu tässä pelissä. Huono juttu on Satsuman tuo kestävyys ja tuo ralliautojen päälle ajaminen. Päivä, no mitäpä laitetaan? Makkaraa, kaikki makkarat mulle heti. Lottokuponki äkkiä. Tälle arvottaa itse tällä numerot randomisti nui. Nyt datan. Datan nyt ei lähde liikkeelle minnekään siitä nytte. Tulin paikalle ja kuulit... Ei! Ei! Et lähde me... Voi! Hei! Mulla on lippu ostettu. Hei, mulla on lippu ostettu, ovi auki nyt. Ei oikeesti. Ja se, että menee mutkalle pelkästään maitopurkista, joo. Ja hai joo. Joka risteyksessä. Hyvä. Hyvä ajoitus taas. Me vittu. Yk. Kähli tuokin olevina on sitten. No mene, mene sitten, mene helvettiin siitä. Näin. On taas elämä täällä vaikeeta oikeesti. Nyt terveen jotakin 2 viikkoon. Tuntuu, moro vaan. Pitkästä aikaa, mitä kuuluu. Aatu the game. Moro, kuka sinä oot? Tulee vielä uusi nimi vai? Oot nimittäin upea pokali, tuo niinku sponsori. Uusi nimi sulla. Noniin, saatana. Winteres on, joo, mutta ko... No joo, tavallaan, mä en saa lottokupon kesten mukaan tästä. Se on niinku paska homma. Uusi nimi on... On se Aatu. Ah, okei. Okay. Joo joo, se leivä anteeksi. Ois pitänyt tajuta itekin tuosta. Markus, joo. Ois ihan jees. Ai ai. Mitäs sitten, pojat? Mitä me teemme seuraavaksi? Päivää loppuu, kun taakku ei ole tätä kauan. Joo. Päivää vaan. Haista paska. Täällä on tapahtunut. Mitä niin liikassa tapahtunut? Vaikka pelaa onkin tullut maaleja. Näin. Jokeilu on ryyppä. Jokke on kuollut. Jokke hirtti itse, kun mä petin sen luottamuksen. Muuten hyvää. Kevyyttä naurista ja ehkä vähän porkkanaakin. Joo, Romis. Samoin sulle. Mikkes, joo. En tiedä mitä nyt tähän sanois. Turva ei liiku tälleen viikonloppuisin ralli aikana. Mä tuo ääni oli, mistä tuo kuuluu? Hello, hello, hello. Pelaa Markkalamma. No jaa. No mori, vitu mul. Morjesta vaan. Joo joo, ja voidaan väliin. Joo, nyt on niinku paha homma. Mene kattoo ralliin, joo. Varmasti menee, kun just ajoi minun päältäne. Uven lotoon. No tässä se uusi lotto. Niin kuin näet. Lotto. L-O-T-T-O. Jokke on kuollut reps. Joo, Jokke on kuollut. Ja päätyi niin kuin narun jatkeeksi. Joo, melkein pakko sovittaa peliä, ei se muutakaan voi. Turo ei liiku tähän aikaan päivästä. Muuten tulis ralliauto sen keulaan.
Markus, millä mä niinku mummoluoksi lentämällä kömmäisen menee Jimi-iltaa. Jonsku-iltaa sullekin. Linkka tuleeko? No tulee tunnin päästä. Nyt vaan vetää saveen, niin ehkä päästään te kotiin nopeammin bussilla. Tulko ei aja suvis, pitääkö ne juva ajakkaan? Ja jo vanha tieto se. Katsotaan tuleeko bussi taas. Kello on 8, okei. Voi koti, nyt en voi juo, kun mä kuolevan niin kova janoa. En pysty nytte. Joo, tunnin päästä tulee jotain tänne. Tunti niillä tänne on tässä Peräjärvelle. Tää lähtö on tunnin päästä. No Teemun pyörä ei voi pölliä. Muuten hyvää. Ilta Emeli. Mitenkä paljon sinne on oikein tuota Alakoman hoolia uppoa? Nää elä vittule yhtä nytte. Helvetti, osallistuinko minä johonkin rikokseen, jos minä tämän sulle annan? Ja Ururi iltaa sullekin. No voi nyt hyvää tähän, eikä se ole nyt siihen. No pöllit tän Teemon pyörä, katsotaan. Näin näytä teille. Eikö nyt iso mies pysty pettelemään yhtään? Ei voi polkkee. Voi helvetti. Miro iltaa sullekin. Hetkinen muuten. Nyt taisin keiksi hyvän niinku keino, miten mä täältä pääsin myös pois. Eli uimallakin kyllä nyt voi mennä, kun mulla ei jano enää. Mulla on tosi hidasta ja tylsää. Moposta en tiedä yhtään. No, otellaan taas liikennettä, niin se tulee kohta. Tänne tulee tänne, niin sitten päästään kyllä kotiin. Ammu. No sekin kyllä on mahdollista sammua tuo ruokakasi jäässä. En uskalla. Uusikuska turppa, joo. Tässä hakatakko jätkä. Anna vielä yksi kalia. Pitäisikö sinun lopettua vielä, kun se on loopilla? Matkusta Teemon tarakalla. Voiskin olisi hyvä, kun ei pysty. Ei voi matkustella paljon. Ölöme. Kyllä, samoin sulle vaan. No nyt, latane. Joo, nyt elä lähde karkuun, paljon kello. Ei oo mitään hätää hyvää. No, Teemu Karisto iltaa tässä sulle. Nonni. Nyt ei mikä kiire tässä onneksi. Jos sanois, että konsoli pelaa ja kaikki aukkuis syöpäpennuks näin, semmonen. Tällaista sieltä. Kaivurin moro. Oni lippu. Nui, missä kuitti. Ja ei varmaan kuilla kuittia tulossa tänne. Näitä se rekkari kuuluu muuten tuota järjestelä jää. Vau. Ja taas täällä. Tämä sama ukon kyyvissä ei oo totta. Miksi mietit summerkari jälkiaika kun siihen aikaa? Mitä siellä mun pitäis höpöttää siellä? Jere muista moroa. Paskitupeitta, joo kyllä. Heti kun ei sun neuvo huuteli noista matien paski. Kiitoksia vaan. Kiitoksia tästä kunniasta. Äskönen viesti. En mä sun viestiä näe, kyllä mä otan top jacktia taas päälle. Mitä helvettiä? Mä pukasin muistanko totta kai. Mihin asti menet matkustaa varmaan siihen... Sinne melkein viimeiselle pysäkille. Eli siihen, mihin kuoltiin.
Marja sama. Menikö lumpeisiin sullakki? Vielä nyt niinku viimeinen Jonnien hyökkäys. Jonnet hyökkää vielä viimeisen kerran, kun pitää ulille mennä. Terve Leo. Semmonen, kun on niinku tunteen purkaus sieltä. Meni oikein huolella mullakin tunteisiin kyllä nyt. Meni päivä pilalle. Live loppuu, kohta kun meni tunteisiin ja... Meni itkevän peiton alle itteni unneen. Ai jai, uppo syvälle. No niin, liikettä nyt paskiainen taas. Mene säkin kotiin. No niin, herätys. No on pakko saada pelikoneja sille, sumarikaari. Kyllä. Jonne ilmaisi, joo. Kello 9, niin moni sitten suuttu, kun pitää unille lähteä, niin pitää purkaa viimeinen energia johonkin. Pienet pitää mennä nukkumaan, joo, niin pitää kohta lähteä. Lennikin on täällä, niin näkyy, joo. Kyllä. Meikällä on huomenna 2 koetta. Onnei niihin. Hei. Näytän myöhäisellä tänne. Kello on jo 10 yli. No nyt se lähti hyvää. Onko jätkä maailman paras summerkarin pelä? No en taida kyllä olla. Juupa juu, joko se on Lamperille. Kohta on Lamperille, valta hetki. Jerppa, joo, pitäis kyllä pyörittää Ivitosen. No riippuu kyllä vähän mikä Ivitone. Ja tuntuu kyllä, ne välillä naurattaa. Huonoja trolleja mahtuu näköjään maailmaan. Röpötti, mä oon niinku ladannut valmiin setupin siihen netistä. Ja Justus, moro, mitä sä kuuluu? Joni, hyvä kuuluu. Romi, striimatko millä? Oliko se perjantaina, kun se striimaa seuraavan kerran? Perjantaina oli viikon loppuna. Terve Keitto. Aleksi, morjesta, morjesta vaan. Hyvä kuuluu, hieno homma, hyvä. Porukka ei on. Mitä porukka on? Ei katso tää sarjaa enää. Jaha, semmonen. Kromis, mikäs peli tulee sitten? Mikä tulee sitten seuraavaksi peliksi? Rapamu, ei vitone. No joo, no tuolla sitä pitää ei välttämättä kyllä. Ymmärrän sitten. Voi olla, että prosu ei jaksa pyörittää peliä. Tuleeko sitä saatana kullankaivuuta? En tiedä, tuleeko tänne. Tuskin tulee tänne sitä ihan kuitenkaan. Mikä tuo Streamlabs on? On, voitko sä itse ohjelmoida sitä? Se on tämmönen striimaussovellus, ilmanen. Totta kai sitä ei itse pystyy säätämään. Mutta alertteja sun muita pystyy laittelemaan sinne. Aika paljon pystyy muokkaamaan itse. Ootko nähnyt tässä pelissä hirviä? Oon monesti nähnyt. Kuvat kertaa varmaan. Terve vaan Levanderi, mitä sulle kuuluu? Kumpi on parempi, Krapa vai Kromis? No tottakai Kromis on parempi, tottakai. Kyllä noin vuoden 2017 tai no perälle moro taas. Morjesta pöytä, tiesit konneeseen.
Vielä aika paljon matkaa kyllä jäljellä tässä näin, että päästään perille. Millä pellalla? No, mitäpä lottoot? Arvaa. Jere ei oo tatuointia yhtään, ei oo. Joo, Eltsu. Moro vaan. Laita Discordi, jos on tärkeitä asioita, laita sinne minumi. Jos Elmokin nyt jaksaa joka päivä jahottaa samaa Summerkarin juttua. Voitan nyt oikeesti saakin rauhoittua. Vähän väliä levyä. Nyt on tunaruutu paasti, kun letaisin kyytiin jouduttu joo toistamiseen tänään ja tunnin sisällä vielä, niin se on aika paska homma. Aina, moro. Onko tää se haastissa vai ei? Tämä on niinku sitä edellinen save, mikä jäi kesken. Ilkalle iltaa. Täällä on kohta yö jo täällä. Näin ei kello puolta yötä jo. Nyt niinku tää ei vielä jää, mennään sen seuraavan pysäkkiin. Sitten juostaa se hiasi sitä pois. Haetaan juoksemalla autoja. Mennään kotiin. Ilta, Jimi, mikä ravee? No tämä on ennen sitä haastetta, mikä oli livessä. Aloitettiin edes sitä haastetta tämä save. Iltoa vaan. Haline ei sulle mitään kuuluu. Nyt pienet lähtee nukkumaan. Varmaan joo, kohta lähtee. Mapinpoka, joo, voitin tottakai. Hei. Ota pitää painaa tässä nappia. En muista ajaa. No harmi. Ja Markku ei oo. Ei oo enää, sä käytiin jo aikaisemmin. Mä tää mopo on, no ihan sama, mä mieluummin otan ton hiasen. Kalle, morjesta, päivää vaan sullekin. Noniin. Päätyi jo matka nytte. Mä jään kattoon ja nyt pikkujonnet katoo. Joo, varmaan moni muukin lähtee unille kohta. Tapio, en tiiä. Se on mysteeri se. Paina nappe jo ihan kohta. Valio, moro. Aleksi, moro. Motaatti, moro. Jesse, moro. Nyt tänne tulee porukka, niin saatais sitten paikalle taas. Iltaa kaikille. Noniin, Y, K, K. Nui. Ja pysäkkihän on tuolla nui. Veeti, kiitoksia vaan. Santtu ei oo, ei oo tallessa. Eikö saattaa yksi olla kyllä. Mut tosi tosi vanha saattaa olla tallessa vielä. Nui. Lähetään hakemaan auto. Sitten haittaa autolla nuo ja mennään kotiin. Ja Mikael ilta, mitä sä äijä? Mitä se Pirkkalan kovin yrittäjä sanoo? Iltaa, Jimi. Moneen striimaat, en tiiä. Tosi vaikea sanoa ennakkoon, mihin aikaa pitää lopetella aina. Jo nyt tässä on tunti menty. Vähintään mennä vielä toinen tunti ihan vähintään. Kovin yrittää tuskin ole, mutta juuri töistä kotiin tuli Jonni. Onnea vaan. Ja auto jossa tuolla metiikössä. Vai lasketaanko se kovuus minkä perusteella? Totta kai tulojen perusteella, totta kai. Moro Lauri. Siellä se näkyy, oi ai, metiikössä on. Haista vittu! Onko tää sun lempipeli? No, eipä juuri.
Ja niin kuin mulla ei ole lempipeliä. Ainakaan tällä hetkellä. Moro vaan naturali sullekin iltaa. Jahas. Eikä se ole kyleellään tuolla, me taas on. Se on kyleellään tuolla. Mä laakertan ne jää, kun ne arvasit, se on tuolla just. Mistä arvasi? Ponnenuit. Häh. Ja tulossa on kyllä Summerkanin modivideota, on tulossa ainakin yksi kappale. Jimi pitää lähteä, no harmi. Pelihullu, morjesta päivää. Näin. Hyvä. Nyt haetaan me romut ja lähdetään tarkistamaan meidän lottonumerot. Valot päälle, kiitos. Radio päälle. Oi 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 oi. Tähän pyörii. Ja Juusulle moro. Lasi on rikki, ei oo. Ehjä on. No Santtu, joo, varmasti kyllä jälkeenpäin sitten laittelen. Kuulinko jonkun kaipaavan? Mitähän lie jääkadun sähutellee? No ei jaksa kattoo sun naamaa. Tuu dorka. Näin kamat kyytiä. Täysiä kotiin. Miten pellaan vaan? Summerikari CSK ja ETS 2 on niin. Ja OK kolmikkoan tuokio. Itse pelaan kaikkia lajasta laittaa melkeinpä. Meillä on niinku viikoittain monta eri peliä. Milloin arvonta? Jaa, enpä tii. Ei ainakaan varmaan ihan hetkeen vielä, että tulee tulossa niitä arvontoja. Onko hyvä kone mulla? Ihan normaalia vähän parempi pelikone. Ja Mikaeli, en ole vielä varma tuosta, että jatkuuko tänään. En tiedä. Moro alkaa väsyttää. Vainoappila, moro moro. Eiku, mikä se on vainoppila, niin harmi. MP Trump, ei oo MPtä. Ei oo niitä, mutta kato iltaa. Tää sulle kuuluu. Janakin tulee paikalle iltaa, vaan hyvää kuuluu. Minkä verran niinku ei... Mitä helvettiä? Joo, nyt kyllä Summerkari oikeesti leikkaa mulla kohta kiinni. Miten helvetissä mä kuulen tuommoseen pikku paskaa. Nyt ette naura, kukkaisa nauraa. Jos tuohon kuolee, niin minä olen satana Jeesus. Jaa. Nyt kyllä näyttää sitä, kun vasta vaihtuu peli tänne, toinen peli. Niin, Mikael, kyllä. Kyllä nyt tulee varmaan toinenkin peli tänne. On semmonen meni ollut tänne, että just. Kohta lentää koneen seinä tällä menolla. Tai näyttö lentää tuon parvekkeita alas. Vai etteikö noinkin herkästi voi kuolla tässä pelissä taas? Oliko se kolmas kuolema tänne vai toinen? Ja taas kylällä. Helvetti. Taas. Just päästiin pois, niin ollaan taas täällä. Joo, sillä se mulkku taas ottaa meitä.
Ai. Morovarin simulaattori. Vyötä ei tainnut olla kiinni, mutta ei tuommoseen monttuun pitäisi kuolla. Ei mitenkään pitäisi kuolla tuommoseen, vaikka olisi mopolla ajamassa. Painu helvettiin. Millä tää se liikenne kuittaa taas hirmu maksut meiltä? Kyllä tarvitsisi taas tulla tämän paskan kyyttiin. Tuo kolmannen kerran. Romi, sillä ei naura yhtään. Minua ei naurata kyllä enemmänkin itkettää tällä hetkellä tämä peli. Niin miten voi tunnin aikana olla kolme kertaa tämän bussin kyyvissä täällä? Mene säkin kotiin. Ei saatana. Mikä pasi iltaa vaan. Mikä se oli? Oli lentävä kalakukko se. Ei oikeesti jumalauta nyt. Mitä pelataan tänä iltana? Tää aiheuttaa pelejä, nimittäin tämän kanssa kyllä loppu iltaa vietä. Mee takaisin penkille. Täällä ollaan koen penkille. Heippa, kyllä päivä lähtee. Edu, öitä vaan sulle valmiiksi. Joo, summerikari ei pitää. Kyllä sen välillä kyllä pettää tämäkin peli. Niin kuin tuossa näitte, että kyllä se tämäkin osaa pettää tämä peli myös. Oi voi. Löytyy ETS-kakkunen kyllä. Taas. No niin, se lähtee liikkeelle. Täällä on taas tunti jumissa täällä paskan kyydissä näin. Päffää ei ainakaan koltussia. Nauran. Sakura Pro iltaa sullekin. Lotalle iltaa. Raptors Chromis. Chromis on töissä, ei pysty. No on kyllä oikeasti aika pimmeitä täällä. Niin tänne ei tule mitään Chromiksen kanssa ainakaan, kun se on töissä aika myöhään tuolla. Mitä vaan, mut ei kuukkiin simiä. Semmonen. Mopo on Fleetarilla. Ootko varma? Jos on, niin mennään sinne. Jos on trolli, niin saat pännit. Nyt niinku se on pännit. Jos on mopo hävinnyt sieltä. Mikä Cold Rook ja mikä tuo? Me leikkiä meni oikein, mutta joo. Ei varmaan jaksa tänään kaivaa kultaa kyllä. Leikki peli niinku ihan konkurssin partalla taas. Nyt ainakin huomenna tulee uusi peli sitten kanavalle. Eli huomenna pelataan alkuillasta uutta peliä live-streamissä. Uron kyydillä. Nyt ollaan kyllä täällä jo latasin kyydissä. Joko Klapal, Mopo, Fleetari tai Chromixel. No joo, jommalla kummalla voi olla kyllä. Mä syytin Chromia jossain striimissä ja en enää voinut kirjoittaa. Joo, varmaan oot jäähyllä ollut sitten. No niin, Lapipoka, rauhoituppa nyt. Riittää. Lauri, iltaa sullekin vaan. Joo, nyt voisi pitää tässä kohtaa tauon, niin mä lähden kuseelle. Nauttikin tästä pimeydestä. Suomen syksy on pimeä ja karu, niin nauttikin tästä maisemasta. Näkään kuseella PRP-minuutti.
No niin. Täällä ollaan taas. Mitäs täällä on tehty? Tomi iltailla on kuoltu monta kertaa ja eipä juuri muuta. Hei! Milloin ollaan muuten perillä? Mä en yhtä tii. Hei! Missä on tuntunut näyttää siis tuo soppinappi täällä? Ei helvetti! Haista vittu! Joo. Ei, jos mä juttan niitä vanniksi tänne, niin mä kyllä onksin, nyt on silta. Hei, hei, ei mitään! Näin. Ei oo stoppinappia täällä sitten. Ja tuossa. Tuossa vilahti. Hei, pysä! Voi, Riipi, joo. Hyvä tulla tänne takaisin kuseelta huomata, että eihän mulla stoppinappia täällä ollenkaan. Tuossa, okei. Okay. Nyt painetaan tää kohta tää nappi, niin jäähän siihen sammaan, mihin äsken jäättiin. Mikä koneen lakas netti, en oo varma. Mikähän? Kidnappas, meleikki oli. Joo, ei kyllä tänään mennyt putkiin tämä peli. Ei yhtään, ihan päin helvetti on mennyt. Janille tyny. Ja katoin jääkö suski henki. Joo, en oo kyllä varmaan, kun mä tappanut sen jo. Painetaan nappia, koska ollaan perillä kohta. No edeksi sen mä annakin tänään kyllä ETS 2 on menossa. Onko jotain uutta? Ei. Ja sun muutis iltaa, että se on oltu 5 minuuttia noin. Mutta kolmatta kertaa tänään jo. Hetkinen. Meidän pitäisi pysähtyä ihan kohta tänne. Mulla on mutka nyt, eli... Jo hidasta, okei, hyvä. Eli nyt jäätiin oikein pysäkin ainakin pois, hyvä. Joo, tuolla hyvä. Tapio, joo, ei oo pitkä matka onneksi. Se on tosi lyhyt tuo väli tuosta mennä. Niinku vaan ulos täältä äkkiä. Savuttaa. Randomi moro vaan. Lentomodi, ei oo lentomodia nytte. Se on kyllä aika pimmerä täällä. Mikä kone? Tietokone edelleen. Kato kanavan tiedosta, niin näet tarkemmin. Olen Klapan uskollinen tilaaja. Kiitoksia siitä vaan iltaa TSG. Mennään toki mä tuon hiase pois. Painu vittu, ja edelleen moro vaan. Voi voi. Ei mikä tuolta tulee. Onko se Turo tulossa tänne? Kun valo oli tuolla. On. Turo tuolta tulee. Joo, meni vähän väärään suuntaan kyllä nyt. Kalpa pani iltaa vaan. Siellä jää se alle ainakaan. Moi. Hei hei. Käy pistää mökille sauna, tuleet. Tää nähdään meneenkin vain. Mitä jäi tässä mitään? Ihan jees. Äskönen viesti. No en tiedä tuleeko kännipetteekään. Pääsikö Klapalle kahville? No ei pate kyllä päästä. En mä kuitenkaan mikä kahvilan pitäjä oo. Ja Aleksi, moro! No
Jerkku, moro, mulla ei tarvitsi spämmätä. Tämä on myös niin kuin Lapin puolelta, kun ei tarvitse samaa viestiä, kun laittaa äskeinen viesti. Jos minä tänään, niin laittaa se viesti uudestaan vähän ajan päästä. Pilkopimeä on nyt, ei näy mitään. Joo, ei kyllä näy kunnolla. Albertti, moro. Paikalla olen vieläkin. Hiljaa toki, joo. Ei haittaa, vaikka hiljaa välillä onkin. Erovekki, moro. Meidän on koskaan laittanut tuolle. Joo, mutta nyt laitut ja Lapin poika myös laittaa sampaa koen, niin suosittelen laittamaan. Simpassi, moro. Ja vaikka mä en lue käteen viestiä välttämättä ääneen, niin kyllä mä sen yleensä luen. Ei vaan tarvetta aina lukea kaikkia ääneen. Mennään känni, ei. Ei oo kaljaa tarpeeksi. Tyylikkästi ohitettu. Mikä ohitettu? Tää se Cromwelli huutelee siellä. Lapin poika, kummasta tykkät enemmän? Jäähypokset vai banaanisaarista? Näin. Just näin. 5/5. Mihinpä kuijat? Kohta näet. Ihan kohta näet. Minne meidän paketti tuu jäi. Nyt on kyllä paheksu. En oo eksynyt. Ei mitään hätää, kohta löydetään perille. Tämä on ketään nyt hirveesti juosta, kun mä kuolen, mutta tänne Janno, niin tänne kävelen välille. Vähän niinku hiljempaa. Niin oot menossa hakemaan hiasia kotiin ja sitten vaan kuikahan siitä pois. Kuitenkin oot ihan hukassa. En oo. Mä kyllä tiedän, mitä mä oon koko ajan. Ja tässä ei ole hyvin niinku näen. Ollaan perillä minuutin päästä. Voidaan juosta välille. Ollaan niin lähellä ja kaivorimme söitä vaan sulle, kun olit paikalla. Joona, morjesta pöyttää. No niin, hiasa on täällä. Tuolla näkyy tosi niistä vähän. Sinierittää mukaan, niin kun kysyttiin, pääsikö kahville, niin... No niin, keilaus, niin no... Katsellaan sitten, kuka ottaa turppaa. MP-juntti, ei ole MP-tä. Mikä tieto on tie? Tämä on se kotitie tämä tässä nyt. No niin, tällä hiasi hyvää. Niin kun vaan täysiä nukkumaan äkkiä. Tuli junaa. Niin, katoikki. Joo. Onko lottokuponkkia muuten näkynyt? Eikä se vaan taas tippunut. Katotaanpa. Aletaan valot tuohon. Niin kai ajettiin kolaari. Joo, eikö on se tuossa se lappu. Hyvä, että pysähdyin tähän tsekkaamaan. Hieno. Hyvä klapa, jes. Taisi tippua, joo, näkyy jää. Oi, elä tapaa. Yrittää omaakin auto tappaa, mutta taas. Täällä kyllä tänne ei summerikarin päivä mulla. Silleen niinku paras onni täällä. Ei oo pituudella tämä on hiasi. Nyt ei ole missään juntivideolla, vaan lapaan riimistä tämä on hiasi.
pakettiauto. Mä etkä nyt oikeesti tähän jää kiinni, seuraavaks niinkä. Nainen menee, minne menet vaan, kotiin. Mä nyt pääsen tästä pois. Eläin on oikeesti jaksa paskaa. Kyllä se ei kehtaa. Tiedätkö tinkin? Joo, tiiän. Tää vitura ei oo mikään vitura. Mä oon hias eikä mikään vitura. No niin nytte. Pääsemme pois. Vihdoinkin täältä. Nyt ei mennä tänään kertaakaan pussin kyyt. Jos mä kuolen, niin mä vaikka uin kotiin mieluummin. Mä rutkeni iltaa vaan. Hajousiko? Joo. Pelissä on hajousiko kyllä. On se työmä, joo. Meillä on tämmöstä saattoa. Millä tavalla Klapa koittaa lopettaa körssin palto lopettamalla tottakai. Eipä siihen mitään muuta tarvii. Hyvä biisi, joo, mutta se meni loppu, harmi. Mikä kappale tämä on? Mikä tämä biisi on? Ai oi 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 oi. Nyt on mitään tune. En kuule Janne, ei mitään hättää. Mikael en muistanut, kun alkoi tämmönen outo. Olisiko ihan nyt alkoi niin outo? Näin. Patukkaa nuolaisen, kyllä. Moikkaraa naama, sitten vettä ja äkkiä unille. Daxterin iltaa ja niin piti se lotto muuten kahtoa, kun se tuli tulokset. Onko meille tullut lottovoittoa? Tuli vaihdettaanpa. Näin. Hukka puskasi nuukkaisen, voisiko tänä ottaa kaksi meistä, joo. Vähän riippuu mielestä. Ja Antti kotona onnea. Joo, tämä on kyllä väärä lotto tämä. On kierros ykkönen. Nyt pitää ottaa sit tuo aamu tai joku. Joo. Mennään unille. Mien makkarat sauna, minkä takia? Pornlaulu, näin. Tällainen. Onko lottonumerot tullu jo? Ei vielä, näyttää tota sammaa. Ihan sama ykkönen vielä tulee. Voi olla, että nyt niinku joutta viikko oottamaan noita. Lauantaisin kello 21. Mä ostin tuon kuponkin aikaisemmin.
voi olla, että niinku... Olin myöhässä. Oi. Noi. Vittei nukkua ruveta. Aika täältä, joo, öitä vaan liini, öitä vaan. Näin. Kylmä suihku virkistää. Joo, radiopoltetta. Moro vaan poverrattu sullekin, mitä äijä tietää. Onko täällä kaikki hyvin? Ei oo. No tavallaan, mutta eikö hetkinen muuten? Nyt muuten tuli musta aukko päähän. Eli mä en päässyt... Viimeinen kuulin aikaisemmin, koska menisin kylälle. Eikö niin ralliauto? Joo, mun pitää vielä uudestaan se. Mutta eikö nyt on sunnuntai? Vittujen vittu! Pitäis vielä ne... Nämä osat täältä tilaukseen. Joo. Luone asti... Mihin asti liveet? En tii. Voi olla, että mä loppuun tämän liveen kohta, että mä summerkaari, koska... Tänne ei ole summerkaarin päivä ollut kyllä. Pelin puolesta. Oho. On muuten kartta pikkusen täynnä. Tulee muuten viinakin ehkä tekemättä meille. Joo, tässä tuokin tehdään. Paljon muuten meillä on... Tuolla polttoainetta 6-5 tunne. Joo, vähän... On kyllä liian raju. Voi trolleja ollu... No pari tuossa kävi huutamassa, mutta... Mitä liehuonia yrityksiä oli? Ja öitä vaan... Kalpafanillekin. Onko mulla pitäis säiliössä paska? Ei, pitää tehdä kaiva. Kaivan työnnössä, että laitetaan paskakeikka. Jamo iltoja vaan. Ihan sen jarrupolinta kato. Meni ohi, että varmaan tarvitsi sillä itestään. Nyt pärisi. Neeti, miten mä voin tehdä... Miten voin nyt tyhjentää kaavon ilman paskarekkaa, sanoppa se. Fantastisen hyvää. Ja plus tuo mitä tuo viinakäkkä tehdään. Oi. Rahaa linja-auto lippuun. No voi vittu, nyt Antti. Ei oo enää tarvetta mennä sinne. Iso kiitos hakkusta kuitenkin. Kiitoksia vaan. Anttihan pommittaa kakkosen taas. Tänne on tullut 3 kertaa kakkosen. Se ei oo vielä niinku, se on vielä siedettävää määrä 3 kertaa. Mulla on syntymäpäivä. Aina 25 päivä, eikä pöö. Täysille, en laita. Voidaan laittaa äänet. Ääntä on hyvä biisi. Huomenna kuulla. Öitä jo huomiseen. Pro TV, moro. Pitäis aija tietää. Elää tulee juna. Ei tullu hyvää. Paskarekka on kyllä 6-5 salliota, joo. Tämä on kyllä ralli aika hyvää. MP, Lauvatalla Kapa vs KK. Ei oo MP. Varmaan tasainen peli, mutta ei oo MP:tä muuta. Melkein.
Oli melkein bussilippu tarvetta. Ei kuitenkaan onneksi. Minä vaan kiitoksia vitosesta iltaa. Kuka tää klapa on? Kuka tää klapa on? PS vasta tänne löytäni. Joo. Jos et oikeesti tiedä, niin on tehnyt videota 3 vuotta ja riimannut 2 kuukautta ja 25 Tampereella asuin ja näin. Iltaa kiitoksia vitosesta vaan. Kuka sinä oot? Ootko sinä minä vaan? Oletko juuri sinä minä? Joo, minullekin moi. Kaupan kakkona on jo porattu eilen isommaksi. Joo. Välillä on ihan kunnon niinku porattu kakkosehan oikeesti täysiä. Ei tullut monta kymmentä päivässä niitä. Lauri, moro vaan sulle. Mikä tuolla? Nyt on joku osu meidän persisen nyt, joo. Laitoin jekkupeuku. Tällaista. Eikä näkyy vieläkään Joonasta, ei oo näkynyt. Tähän on Kromiksen armeijan sotilas, niin kysy Kromikselta vaikka milloin. Minä vaan on tuttu nimi aikaisemmista riimeistä. Joo, minäkin katsoin, että niin tuttu nimi on jostain kyllä. Että niin, tuo kuitenkaan ihan niin tuntematon oo. Onko ollut tällä liveessä tai jossain muussa, on nähnyt ton nimen kyllä. Nykuudin moro. Veeti, huomenta vaan, huomenta vaan. Nätänen tuleeko takapäin, et saa... Kun tosta uuden bussilipun ei tule. Ilta Mikallekki. Eikä onko se minä vaan muuten Tenhon riimissä ollut? Onko sieltä se nimi tuttu vai jostain? Onko se täällä ollut aikaisemmin? Ai, okei, okay, se, joo, osu sitten, se on Tenhon riimistä, joo. Ja kuitenkin tuon nimen jossain on nähnyt. Rockrolli on wow. Näin, kyllä. Noi mikä pesi on, nyt on taas. Juhannusäät. Ei, no, ei ollut ihan väärä biisi oli, ei ollut samaa. Promis, joo. Kyllä. Iltaa hakkeri, vaan sullekin. Iltoa. 100 ja 200 tuli. Olin kyllä mukaan silloin, mä olin itekin silloin paikalla, taisi olla. Oi vittu, älä! No ite olin, se oli aamu joku aamu, kun olin paikalla silloin. Hyvä biisi, on. 100/5, kuin menee hyvin tässä sulla, Saksa moro. Hyvä, että paskareva rekaa huiput, ne ottaa 100... Paljon 130 olisiko huiput tässä paskarekassa. En muista tarkalleen. Veeli moro. Vai että vähän marjottaa kaipa, se saattaa tulla, että kohta tulee. Pro TV, kiitoksia eurosta sulle. Iso kiitos. Mä en ota peukku siitä. Ai niin silloin kun Toni sekoos. Joo kyllä. Mun ite se on hetken paikalla, just tulin siihen Donatis ottaan paikalle silloin. Moro vaan Miikallekin. Ajan rantaa pitkin, niin pääs nopeemmin, joo, mutta reitti on vähän vittumaisempi kyllä. Ja mysteerimasteri ilta ja Vesaakin ilta sullekin, joka saattaa muuta palkkiin tuo kakkonen, tai ei kakkonen, mutta 6 €. Ja 93 tulee palkkiin summaksi. No voi, vittu, kun ei ollut pelissä, niin ajoin sitten puuhun.
Oi, olisiko jo joku 5-7%. Se olisi kyllä aika hirmuinen pommi, mitä tuli se jokin tuntiin, varmaan tuli lähemmäksi tonni sillä. No niin, kaivon tyhjennys. Tuonne parsetkin paataan tuonne ja... Näin, niin hyvää puuta. Oispa. Menin peliin, mut oli silleen, on pakko mennä kattoo klapariimiin ja... Tommi, hieno homma. Marales on iltaa. Onni, kaivon tyhjennys nytte. Hyvä, kun meni autotalli ja satsma oli mutkalla. Harmi. Ja sutkeli tommoniko eri miestä mä. Niin kun ottaa jonnekin tonne se jäi. Minen lien meni. Mikä tuo Teemon kuva tossa alussa? Ai tuo pikkukuva vai? Se on Teemon naama. Moi. Hyvä, kun vai on satsumalla parikin saa, niin auto jo metää. Se on. Ei oo uutta se. Nyt valitaan tästä paskat ja vien tonne konttorin pihalle. Niin saa sitten 10 viinapulloa fleetarihan se joo. Tämä sekoilin tässä taas. Fleetarin mulkkuhan se onkin. Rahat tiskiä sassi, saman tien nyt rahat tänne. Nyt ollaan miehen pään sisällä. Joo. Missä on muuten pojat täältä? Niillä oli mukaan enää pellat täällä jalkapalloa sunnuntaina. Teemu häviää pupista kesken kaljan juoni. Niin hävisi tänään videolla kyllä. No kiitoksia, kiitoksia vaan. Pörjens! No niin, sammu nytte. Jääs tää peli jo. Tämä on Mae Summerkaari. Etkö kesää tosta ennen on kuullut? Niin kuin suomalainen peli. Pari ja 2,5 vuotta vanha. Tämmönen kaljajuntisimulaattori ja autonkasaussimulaattori. Leiporutta sen ruosteensa helkamalla. Häh? Vaan tuon pakille ja paskahanat auki vaan. Näin. Eiks tää ensi kuussa... nyt on jo lokakuukautta, joo. Lokakuussa on 3 vuotta tämä peli julkaisusta. Näin, se menee sinne nytte. Kustaa vielä päälle, mitä tuli, noin. Ne on siinä, nyt saadaan viinapullot. Kuvaan tuo korjaamu aukkeet olla. Herkätä ku... Mikä... Mikä TPI? Sopiiko se sinun suusi, niin kuin se sopii minun suusi?
hyvän sisällön. Koska on millään mitään pelannut, joo. Ei kaikki pelaakaan, se on kyllä ihan jees. Laittaa viikolla aikaa katsella riimeä, nonni. Tervetuloa tännekin vaan piipahtamaan. Ei kai vaan tällä, eikö jo ralli on loppunut täällä. Hyvä. Vietää yli, vietää täysiä yli. Tai sitten keulaa. Aha. Lään siihen jää kiinni. Ei! Piti taas leikkiä. Ei malttanut, ei malta. Haista paska. Joo, meni vähän autoruttu, mutta mulla meni lasi paskaksi. Ei, kannattiko? Joo, kannatti. Totta kai aina kannattaa yrittää. Noi. Kiitoksia Mikki Urvelo kakkosesta sinne vähän matkakassa, iso kiitos. Iltaa sullekin toisen kerran vielä. Laitetaan palkkiin täytettä. Hei, ei kuulu mitään. Miksi tuo niinku ei puhu tuo nainen tuolla enää? Hetkinee. Lapoit piipsuus kuski. Mysteerille kiitoksia vitosesta myös. Ei jäänyt sulle paljon odottavaa, kun kaikki meni krumiksille. Joo, ei se haittaa. Kiitoksia vitosta. Iso kiitos ja... Ei jäänyt sulle paljon odottavaa, kun kaikki meni krumiksille, mutta pitäähän pikkukanavaa tukea. Kyllä. Kiitoksia, mutta jännä, että niinku... Mikeen donate meni ohi, mutta joo, siinä vähän matkakassaa. Kiitoksia vaan molemmille, laitetaan rikki palkinto on satane, joo, puolivälissä, oho. Oi, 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 oi. Valiakori, eikö tässä on kalko paton? Kuulemisiin. Ei se aina puhuu. Joo, ei puhu, mä oon huomannut samaa, kun se välillä niinku hiljenee jostain, vaikka se pitäis puhua, niin se ei puhu aina. Ja oli tuo viesti, oli laadittu, se pitäisi puhua, mutta välillä on mutkalla. Moro vaan juupajuu. Koska erotrukki, en tiedä vielä. En oo päätänyt mitään etukäteen. Erik, tervepä terve. Älä jää lujaa. Joo, tiiän. Jolido kyllä sovi välillä. Alijaa naamari, sunnuntai, hyvä päivä juuva. Tervettä persettä, näin. Terveisiä perseistä. Jarkko, en ole vielä kuponkia tarkistanut, oli väärä tuo... Väärä lotto oli mulla. Eli oli väärä arvonta. Jaas. Sehän vettää muuten kovalla vauhdilla. Just. Vaan pakilla pois. Mitä nyt tuntuu? Meillä on Forza video. Varmaan nauta huomenna tai perjantaina. Eli viimeistään ensi viikon alussa. Milloin puolella? Ensi viikon tiistaina. Ja kaupunki on Jansk, en mä osaa sanoa, Jansk. Vaikea sanoa. Me kauppiasta moikkaamaan. Eli jo Teemo kaupalla sunnuntaina se on kiinni. Meillä on yli 60. No Pro TV on pelannut kyllä.
Mitä minä täällä Puolassa? En minä tiedä. Pari päivää huilata varmaan. Mersu on parempi, Toyota on paska. Niin, kaikki on paskaa paitsi kusi. Aina vaan rahaa. Toyota on paras, ei niitä sen. Taas alkaa tuo auto. Autospämmi, merkisota. Jaahas. Näin. Semmonen, saa taputtaa taas. Äijä kuoli kävelyhaavista taas niinku... En tii. Mitä vittu? Joo, kyllä. Näinkin näköjään voi tapahtua. Mä summut sain jaa. Oliko hieno paikka? Miten kuoli? En tii. Hipasin varmaan tuon sillan kaitteeseen, niin kuoli. Pukitti peliin. Nyt vaihtuu peli, joo. Myös kyllä kohta vaihtaa peli ihan oikeesti. Lexus, enpä tiiä kyllä enää. No vieläkö veettään kerralla taasin kyyttiin. Ihan nätti oli vaan aika paskakieli, joo. En näkee tuossa... Itekin kohta, minkälainen sitten on. Ei voi. Väinölle öitä vaan. Rapalla jo tänään oikein lähes. No ei kyllä, pelikin niinku ihan kunnolla pistää vastaan. Mene säkin kotiis. Ja Patrikki, morjesta. Huvikseen pelailen tässä, mutta... Kaduttaa jo nytte. On niin monta kertaa kuoltu. Painu vittuu, saatana. Onko mä teillä tullut tänne kylälle? Se ei näy. Kello on 3:55. Aionko ostaa vielä Teemulta lottoarpoja? Joko toinen auttaa yksi arpa? Eiköhän se riitä meille, kun ei enempää voi ostella. Se on... 2 tunnin päästä. No pitää ravettaa peliä. Täällä pojat puhuu autoista. On se kumma, kun ihmiset on niin merkkikuskullisia. Joo. Itse tätä hommaa kyllä tajua. Ja niin se menee. Kaikilla omat niinku merkkisä, mitä ne kannustaa viimeiseen asti. Ruutokala iltaa. Kuis pärisee. Tässä uudestaan se linja-autolippun hinta. Joo, kiitoksia Antille. Se riittää vallan mainiosti, voi helvetti. Eikä 4 kertaa. Lätäsin kyyttiin 2 tunnin aikana. Hyvin pärisin tässä klapalla. Hyvin. Elä lähde. Pysähy. Ei voi ostaa kaljaa, kun kauppa on kiinni sunnuntaina. No niin nopeasti vaan. Tämä on sitten viimeinen kerta, mitä mä tällä teen. Täällä kyyvissä tänään. Onko se leivä? Tätä siellä palkkapäivä tänne. Joo, on kyllä ollut. Ja Vesa, joo, kyllä. Sitä ajaa ohi, niin kyllä niin jumissa on sitten. Sut on kirottu kuolema. Joo, tänään on ollut kyllä aika kirottu päivä. Vedin tän noin 20 ES putke. Joo, ihan varmasti vejit. Hei, Klapaa, tiedätkö, onko nuo GT-jousit vaan eksperimentaalissa? On ihan normaalissa pelissä, on. Eikö hetkin, ehkä ei, kyllä on, on. Paljon se kelloa. Mä pitäis lähteä justiinsa. Aapet, totta kai.
maksaa aina. Ja tässä maailmassa ei maksas. Hätäinen tästä ei sitten puuta pörkele. Hätäinen nyhtää kaikki muuta rahat. Ei voi mitään. Ja no mistä ne jousit voi saada? Miten, mistä ne muuten keitä just sai? Hetkinen. Nytkö nyt ite... Niin on, mitä sä oikein tarkoitat tarkalleen? ET-jouset. Niin ne pitävät rallijouset vai? Fleetari. Niin ei, Fleetarillähän ne taittaa olla, joo. Fleetarin korjaamalla jossain siellä tavaroiden alla. Vortsa vai Summer Car? En mä tiedä. Jani haluaa jäähylle niinkö... No just tuleeko olemassa? Tuleeko neljäs? Ei tullu. Aha. Minä ei innostaa, että pääsee pännimään porukka tai ei tämän jäähylle. Tai ei päästä. No, ei ne saa sattumaan jousien paikalta. Joo, viimeisen kerran mennään korjaamalle tänään kyllä. Niin lopettaa. Päämiimisen joo, se varmaan lähti jäähylle. Ehkä tässä on jäähyä. No ei nyt tarvitse bändiä välttämättä antaa tuossa, mä otan sen pois. Kuitenkaan tarvitsisi bändiä perhana perukkaan, mutta kuitenkin jäähylle kyllä. Vähän ytkyvältä joo. Totta kai pussi hytkyy täällä. On niin pehmeät kyydit täällä. Lapaita voi kuolla pussi kyydissä. Joo, ei voikaan kuolla. Rupetotti pöö. Tää kuuluu. Laite taas pojat ja tytöt paskat läpät tulille. Savolaispoika kolkuttelee aitan ovella. Piästäkee sissään, hän sanoo, jahka keritään, tytöt tuumivat. Ei tarvi hekeriä kelepoo ilman, ei poika tuumii. Vai että klapaan vitsinurkkaan soittaa euro, nonni, kiitoksia. Niin ensimmäinen vitsi saatiin ruudulle, nonni. Iso kiitos eurosta sulle. Mä et oikein savolaispoika. Oi. Kuka pistää paremmaks? Niinku vitsi. Paremman vitsi. Marita, moro vaan. Joutis yhteen kukkuu. No niin, rypäilijätä pyörässä. No niin, joutis. Viimeinen varoitus. Laita vielä kerran, niin... Jäähylle. Minne matka? Korjaamolle. Tuli Patrikki, olisi mennyt arvata kyllä. Kiitoksia vaan Patrikille eurosta. Kiitoksia vaan. Mutta joo, jos spämmää 3 kertaa, sama viesti saa jäähy, niin kuin tiedätte varmasti. Noniin, nopeemmin. Vauhtia. Tällä pohjaa nyt paska. Tässä ruppee neläkä olemaan klapalla jo. Mahassa kurni ja saamaristi. Haluaako veetikkiin jäähylle? Vähän sitä näyttää kyllä. No kyllä veeti haluaa lähteä jäähylle. Mutta on niinku Jonne. Jonne porukan viimeinen raidi, kello oli jo 10. Nyt on pakko iskeä viimeiset spämmit, että 10 aikaa pitää ottaa kone kiinni ja puhelin pois, kun äiti sanoi, että hei, unille poika. Joo. 300 trollia jo. Ja samanlaista.
Enteles, kyllä. Tai on jännä, että 90 aikaan tämä sama spämmi aina. Trampikki. Nyt sitten seuraava saa suoraan bännit. Sovitaan tälleen. Kuka tekee saman, niin saa suoraan bännit seuraavasta. Ei varoituksia. Moro vaan se, kun pitää kuulua. Eli jos vielä tulee viides tuomio, niin se on suoraan bännit. Nyt riittää tuo. Jaa, Pelle, joo. Hyvä löydy sulle. Rekka. Tuolla nui, sillalla. Ja Jesku kuoltiin sillan kaitteeseen, käveli vauhista. No korvan läpi, kun se just. Iltaa, miksu meni. Väärä siltä ei oo. Täällä se on täällä. Noin. Jalmari haluaa sitten, noin, semmonen. Tervetuloa Panonin saarille pojalla. Lähteekö raketti imeemään banaania? Missä PV? Tää on tätä korjaamalla. Joo. Kello nyt on tasan 10. Nyt pitäisi olla niinku Jonne lauman nukkumassa ihan kohta. Meillä voi pari Jonne tulla vielä pari tuossa minuutin päästä, ketkä on niinku päässyt yli vahtaamaan. Mä ajattelin tässä WC laittamaan oven lukkoon, niin räppää vielä puhelinta viimeiseen hetkeen. Lottovoitto ei oo napsatunut kyllä mitään. Ja vielä on niinku tässä noin 5 minuuttia aikaa pahimmilla trolleilla iskeä tänne. Sitten äiti tulee oven läpi, vie puhelimen pois. Tässä sammuttaa sitten netin sammuttaa. En oo vieläkään nukahtanut. Armi, koitahan nukkua. TH, moro paskakakka iltaa. Onko se rekka täällä vai onko se... On hyvä sun tuossa, joo. Miten klapa iski naisensa kien nähän tänne sitä nuomuus, että suohaan tässä vähän turboo. Maesto sanoi savolaispoika tytölleen puiston penkillä. Kiitoksia eurosta klapa vitsin, oliko se taas Patrick vai oliko se uusi henkilö? Kiitoksia vaan eurosta. Ota siitä peukalo. Ja semmonen vitsi, se oli toinen vitsi nyt putkee. Minä lähden nukkumaan. Kotiin jäppäin, niin saan tänne maanantai. Lähdetään lottotrakistamaan ja... Jos vaikka tulis voitto. Nyt on kello 2 yli, niin... Voi olla, että kukka ei tällä ole enää paikalla jonne. Kaikki on nyt nujerrettu. Kiitoksia vaan vanhemmille, ketkä olette... hoitaneet homma kunnialla himaan. Laitte riiviöt kiinni ajoissa. Mutta laittaa vyöt kiinni. Ja joo, mopo on tuossa hyvää. Muistako, kun haastat Kromikset Discordista, että klapa on voitto. Riip Kromiksen parta Kromiksen voitto, klapa on naaman näyttö. Joo, mutta Kromiks ei siinä suostunut. Muistan kyllä. Niin Patrik oli tässä, okei se oli sinä taas, okei. Kiitoksia vaan, jos näin tulla haluaa kuolla. Sinne jää serkkupoika. Loppurahat olisi muuten verran, joo ei ihan haittaa, ei haittaa. Eurokki riittää hyvin. Minne matka kotiin? Untenmaalle, kello on 8 jo. Lähettävän nukkumaan, niin saan tänne maanantai ja... Hyvä sitten lottotarkituksen, jos on tullut lottonumerot oikeet, niin lotto sitä. Tähän miljoona voitto. VP, moro. Baari vai kotiin? Miltä näyttää? Jesku joo, tiistaina kyllä. Eikä se rahallinen määrä, vaan se ajatus. No joo, ajatus on kyllä tärkeä yleensä.
Dekkiriität on paikalla täällä. Dekki tavallaan myös tukemista kyllä, että paikalla on, täällä paikalla on vaikka hiljaa oli chatissa. Justus moro taas. Oi hitto, mitä mä taas täällä ajelen, kun Kromis konsanna täällä. Koska on sivee. Jaa. En tiedä. Tee maidensa, joo. Katoinko mä teen maiden, joo, varmasti. Vyö, mulla on vyöt kiinni jo. Milloin sä bännit, koska haluun bän, joo. Niinku toikin on ihmettä, että niinku porukka haluaa taalleen bännit. No mitä niinku jotenkin siinä on? Joutis, et sä ikinä bännää, sä oot vain jäähy. Elämä on nyt. Vedän tästä läpi. Meni henki tai ei. Joutis jää ikuisen kirras tulee. Joo, aina vain jäähylle joutuu. Aina vaan 5 minuuttia jäähylle takaisin riimi, joo. Tai takaisin chattiin, kyllä se live vielä pyörii, kun vaikka on jäähylle. Oi joo, elää pene oijan taas. Kaliaa. Kaliaa, kaliaa, kello 9. Okei. Okay. Ei joku naamari päässä maite, minkä takia? Tää hyötyä siitä. Joo, mä nyt nukku. Joo, moro moro, öitä vaan. Mä en ole kotona. Olipa kyllä taas rankka reissu, voin sanoa suoraan. Ja nytten sitten lottonumerot onko tullu, katsotaan. Joko näkyy lottonumerot täällä oikee, rivi on mikään. Ei oo samaa paska ykkönen täällä velekki. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Eli meillä on niinku väärä kuponki. Miksi tää on mun naamas, koska ei halua näyttää. Laurille kivät yöt. Tää unta palloa suihkuu. Mä sen maanantai yö vasta, oho, ei tullut kaamu vielä. Enää puolet Donatesta puuttuu, joo, palkista puuttuu puolet kyllä. Tää puuttuu noin puolet vähän alle. Täällä ei näyttää, tai 104, okei. Okay. Marita, ootko sinä äitis käyttäjällä? Voi olla kyllä. Niitäkin kyllä on nähty täällä. Joo, Arpo kyllä. Sinne voi kirjoittaa. Kirjoittaa pääsensä voi laitella kaikkea sinne. Ja sullekin kyllä kuuluu rankki, jos sä oot käyttäjä siellä, niin rankki kyllä kuuluu sulle. Tai niinku tavallaan rooli. Korjasin jo. Joo, kyllä. 42K.
Mikään sääntö mukaan rikkoi. Voisi olla varmaan liikkaa jotain A-kirjata, niin... Sitten potti niinku poisti viestiin ja... Näin. Eipä se nyt oikeastaan muuta on rikkonut. Potti vaan sivostaa chattia. Töitä Teemulle. Kyllä pitäis olla oikeella ottaa, ottaisiko sovettaa. Pitää kokeilla, katsottaa. Pitäis kyllä tavallaan olla oikee. Oli nimittäin sama videolla sama homma, että se tuli vähän myöhässä siellä otto tänne. Nyt on kuitenkin maanantai. Arvonta on lauantaina. 9:00 illalla. Ei se toimi, pitääpä sovettaa. Joo, Patrikki kyllä, että on joutunut jäähylle, että varmaan joudukkaa. Eerikki, öitä vaan. Öitä vaan sulle. On, joko olisi tullut numerot. Jos ei ole, niin sitten en tiedä. Varmaan pitää sitä lauantai ottaa seuraavaksi. Jaa, sama edelleen Kirsu 1, mennään tällä kuponkissa 2. Eli väärä kuponki, ollaan liian eellä. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Jaa, en tii. Lapaa, se on koin isäntä. Terve, terve. Terve vaan sullekin. Näin. Nelipiste kilpa vyötä. Hetki, onko ne penkit muuten? Okei, nyt on penkit. Siinä on muuten semmoset. Tilaukset. Miks huiltaa? Donaasin 4 klapalle 60 euroa senttiä plus 10 euroa sponsori. Joo, kyllä. Muistan hyvin. Miksu pammattelee 50 ja 10 ja jatkoi tilaustaan. Maksullista sellaista. Eikö vaan Teimolaan taas jatku hetkinen muuten. Onko mulla täällä missä tota kannua? On täällä. Kiitoksia minä vaan. Liittyy sponsoriksi, iso kiitos. Sieltä se pamahti heti. Arvostan kyllä. Jos oot paikalla ensimmäistä kertaa heti liittyy jäseneksi, niin arvostan kyllä. Muista vaan sitten perua se tilaisuus, jos haluat, että se jatkuu automaattisesti, niin ei lähde rahat tililtä. Tätä on tapahtu taas. Niin, sun aate palkki mulla mutkalle. Live-streami offline tilassa, eikä sit offlineissa ole. Ei, hyvä. Aina ottaa näppiä vahingossa. Joo, kiitoksia tosi paljon. Meinaatko 2 tulla housuun, kun tulisi 50? Ei tullu. Yllättiin kyllä, mutta ei pitää housuun. Kuitenkin se on pelkki summia tullu. Niin on siitä tavallaan tottunut. Et välttämättä ikinä totu, mutta silleen osaa varautua. Onko täällä mitään muuta kuin ilmaa? No eihän täällä oo, joo. Ajetaan se täysiä kylällä, toivon mukaan riittäis tuo polttoaine. Teemun poka ilta, oot missannu 2 tuntia, 10 minuuttia. Mitäs klapaa tässä miten? Erikoista. Mennäänkö jää varjorikkiin liittyy? Iso kiitos varjorillekin. Ponssista iso kiitos. Nyt tätä pamahtaa kun on junaa käynti. Mitä helvettiä? Kyllä, kiitoksia teille molemmille. Jos ihminen vaikuttaa mielenkiintoiselta, niin kyllä ottaa mitä kertaa tukea, joo. Kiitoksia vaan kommentista. Homo. Kiitoksia Jiri. En oo homo, mutta terve.
iltaa. Löytyy multa avopuoliso, joka on nainen, se ei ole mies. Se aina kyllä riittää, mä veikkaan, että ei välttämättä riitä tuo. Entä jos tulee tonni 111.11, en tiiä, sitten varmaan ihmeteltä mitä hittoa. 20%. Akvaa. Mutta joo. Mitä muuta kiinnostaa toi sponsorointi, niin kannattaa lokakuussa miettiä, koska se on sitten euron kappale lokakuussa. Patrikki. Hei, eikö sama Patrikki? Mitä hittoa? Patrikki, kiitoksia sulle. Ootko se sama, mikä tuolla jäsen on toinenkin? Iso kiitos. Täällä on nyt 3 tullut putkeen. Mitä hittoa? Kunnon juna on täällä vauhissa taas. Näin. Peukkua kaikille. Mitäs Juha, et sä mitään tässä sulle? Eli huutomerkki lokakuun chatti, jos ajatte, näette sen lokakuun jutun. Sitten se on euron kappale sen lokakuun ajan. 7. päivästä lokakuun loppuun. Markku jo pitäis vähän kyllä. Nyt kun täällä on 2 Patrikkiä. Molemmat kyllä nimeltä tiiän, on nähnyt kommenteissa molemmat, mutta videon kommenteissa. Ai, oli se samaa. Kahdella, okei. Okay. Kiitoksia vaan. Kiitoksia tuesta. Nousku. Ei ole näköjään, oli toinen tili. Ei haittaa. Se on se tuplatukeminen, kiitoksia. Onko hyvää peliä? Jerkku, en tiiä. Hupiu, kun tosta junaralta olis voinut oikeasta. Joo, tiiän. Nyt kuitenkin mennään eri reittä, niin ei oo järkeä. Muutenkin turhaa riskiä vaan. Paari. Ei oo paari, mutta auki tähän aikaan. Nyt on aamu. Meinaako se lokakuun juttu, että nykyisten sponsoreiden maksu on vaan euro lokakuussa myös? Joo. Ja jos vaan niinku nykyinen sponsori peruu tilauksen, tai niinku vaihtaa sen siihen euroon, niin kyllä. Se on myös mahdollista. Eli nykyisille ja uusille on se euro. 99 senttiä sitten. Se on vaan niinku semmonen kokeilu, että ryhtyykö porukka eurolla sillä minimihinnalla enemmän vai onko se sitten hinta, tai vaikuttaako se hinta mitenkä siihen. Muuten kyllä saa niinku pari uutta emotepaikkaa auki. Saa nähdä. Pitää sitten käy lokakuun lopussa, onko tullu emotepaikkoja vai ei. Markku jo kyllä näyttää, että pääsee. Joo, Marikas, eipä se vaikea ole. Sehän niinku tason vissi voi muuttaa vaan suoraan. Tiputtaa tai nostaa. No Jimille öitä vaan. Hyvä kuin paikalla. Ei, mutta meillä radio ei oo päällä. Oi, mikä kappale. Ja Reesupissa ei menetä pokaalia. Kyllä. Ja just niinku tosi monia kiinnostaa tuo pokaalin pitäminen. Tuo hopeinen, bronssin sun muu. Moni haluaa sen pitää yllä. Rusinapulla on suola. Se on suola katollaan. Koska Fletri on tuossa pelissä hävinnyt jonnekin. En tiedä, miksi on mennyt. Oi.
Kellokin lyö kota puoli 11, oho. Salkku, se on tuossa noin. Eli tallessa kyllä on. Joo, Arpo, kiitoksia vaan hienosta kommentista, tuesta. Marika, joo, mutta se ei vaikuta millä tavalla mihinkään. Vaikka se irti sanoo, niin se pokaali häviää mihinkään. Tyyliin viikkoon siitä. Otti. Siis otti ja tuota. Siis tuo Fleetari-auto on hävinnyt pelistä nytte, en tiedä missä se on. Niin sen takia tuo vei meidän Satsuma tuonne suolle. No niin, Patrick, onko se kolmas käyttäjä ja huhhuh. Iso kiitos, Patrick. Nyt tuli vähän eri nimi, mutta samaa käyttää varmasti. Patrick on kunnon niinku supijunaa ylläpitäjä, huhhuh. On kyllä ajako kolmella eri tilillä pitää sponsoria. Huhhuh. Ai. Iso kiitos. Näin. Life Race on paras. Joo, tuo on kyllä hyvä biisi. Niinkö mulla chattiin paras, kun ei tule mitään. Ei mennä. Eikö hetkinen? Eikö ei se menny? No menikö? Mitä hittää? Mut chatti näyttää niinku ihan väärin. Kylläkään se toimii. Eikö joo, nyt toimii? Okei, se vaan jää jälkeen tuon mun chatti tuolla toisella näytöllä. Niin täällä vielä kaljaa tällekään näin. Kalikoilla maksu. Minä kun hävitit tuon markkailemaan avaimen, niin minä pääsin tuohon rahasäilöön. Minä otan sen rahat tätä pois, ota hetki. Minä saisin pelin kautta, jos osaa ulos. Markku on käynyt, kaatopaikalla on käynyt, suola on käynyt, kotona, korjaamolla, kyläkädyn läpi, järvestä on käynyt onkimassa, kasinolla ei oo. Ei oo tanssilla, vaan ei oo missään tuolla metikossa, en tiiä. Se vaan hävisi jonnekin. Meidän hakkeri öitä vaan, näemme taas myöhemmin. Oskari Kalva moro, vai että Suomen yleisi Summerkaart tubettaja aktiivisin. No niin, kiitoksia. Tajanpa kyllä alla. Mikä hukassa? Fleetari auto. Eli Fernande. Mikä onka nimeltäni hukkunut. Ja niitä oli kyllä se toimis. Hei. Mä se on tuo kappale, joo. Josko kyllä, kyllä totta kai. Varmaa. Jahas, rahat meni taas tänne. Haista vittu! Jaa, rahat uppos. Teemo hyvinvointikassaan näköjään, kiitoksia. Eikö tuliko voitto vielä? Eikö oho, tuli kaikki takaisin meille, kienoa. Hyvää, hyvää. Onko Jokke hyvä tyyppi? Jokke on kuollut. Se oli hyvä tyyppi, mutta se päätti riistää oman henkensä. Sinä olet kuunnellut sitä kahjo-ohjelmata tuota radio. Joo, on kuullut. Hyvä niinku, radio-ohjelma. Tämä sekki uko höpöttäminen siellä, kun että muista syyvä, ettei tule nälkä, mutta se nälkä tulloo silti. Et, kuka Tuomassakin nyt kehtoo kuunnella? Ilmeisesti silläkin nyt on joku kuuntelija kuuntelut. Painu vittuu, saatana. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sille vähän lihakirvestä?
Ja sinne menee viimeiset kolikot. Eikö ei, hetkinen. Kymppi, okei. Okay. Meillä jatkuu vähän. Kukkuu, yöt on iltaa. Noin, pienet nousut taas. Varasta kauppa. Miten mä sen varastan? Nyt meni kaikki harmi. Painu vittuun, saatana. Niin ne meni kaikki pelivaraat hukku. Joo, vois ottaa ruokaa tästä. Niin ei ollut juomista täällä ollenkaan. Voi hittoo. En mä nyt tarvi ruokaa sitä anteeksi. Anteeksi äiriä. Voisiko jossain kohti yrittää mettää sitä se kummitus, jota tekis sen kunnolla? Se on aika vaikeeta. Yleensä näkee vaan vilahuksen just. Ostan lotto. Mulla on kotona lottokuponkia. Joka ottaa niin uusia numeroita. Tai uutta arvontaa ottaa sinne. Kauko. En oo kattonut, kun ei ollut tullut. Mä katoin, mutta ei ollut tullut, niin ei tarvi tarkistella. Näin se on täynnä. Teetkö joskus pro-pikki in real life? No, tuskinpä tein, koska ei oo niinku... Oho. Ota tästä kymppi täyteen ja vielä kolmosreikään yksi sponssi nyt taitaa olla klapa. Tilkitty kun kaikki reijät on sponsseilla täytetty. Kiitoksia kakkosesta. Patrikki taisi olla tuossakin, kiitoksia vaan. Arvostan. Tai joo. Ei tule mitään pilkkimistä IRL:ssä, koska mulla ei mitään kuvauskalustoa ees. Eikä muutenkaan intoa kuvata missään pilkillä, kun on muutenkin niin kylmä. No Marko kyllä. Niinpä se juuri on. Nyt vedetään tämä auto jonnekin. Meneekö kotiin vai jonnekin, mutta... Näin. Ei oo bensaäliä, tässä on dieseliä. No mikki, se on beta-versiossa vielä se lotto. Tietenkin betaakin kyllä kaikki saa päälle ilmaiseksi. No Viltru en oo kyllä saanut kaikkia. Niin kuin varmaan aika monta puuttuu vielä mulle. Aha! Ja semmonen kaahari siellä. Painetaan kaasua, otetaan tuo kiinni. Millä on ne silmä ja... Päätäkö se muka karkkuu? Mitä sä ajoin noin kovasti? No en mie... Tiiä, millä noin kullukki, joo. Alkaako petaa enemmän? Toi eipä juuri, on sama. Patrikki, no moroa. Moro, moro. Mitä pronssinen pokaali? Puinen veturi ei tule nyt, ei tule. Patrikin moro, kolmannella käyttäjällä moro, moro. Noi, laito-ohitus. Ei kiinnosta. Mitä se miksu sinne laitto? Tää hitto... Tekee moroa. No Kristia... Iltaa sulle vaan... Janitsky ei oo paksua su... No, tai eikö... Ei oo, ei oo tässä sovessa, ei oo. Tää moroa vaan. Mennään tähän riskillä tahalleen tähän puolelle. Jos kuollaan, niin... Ei haittaa. No ei tullu kettä.
Onko Klapaa Tampereelta? No asun kyllä, mutta en alun perin Kuopiosta alun perin, mutta asuu Tampereella nyt kyllä. Ei tiedä, että se lähellä töissä on onni. Arvo mun oikea nimi, en tiedä. Voisko Christian? Oikaapa, miltä multipersonaali tuntuu hyvältä. Vetää muuten käsi jarrusta kohta. No Ville on 25. Onko niillä on? En oo nähnyt. Ei sitä kukkaneeksi on piilossa ihmisiltä. Noin, sä oot 360, näittekö? Tehkää tuo perässä pojat. No ei jaksa katsoa sun naamaa. Ei tää riittää pojilla ajotata tuohon. Hyväs kyllä joo. Parin tunnin ajomatkan päässä. Miksi okei? Okay. Miksi on pitänyt tuon sponsorin yhtä äkkiä? Miksi on samaa kuvaa? Samaa nimiä ja tuota pokaalia? Mitä helvettiä? Minkä se tuo juttu hävisi? Tää miksi on uutta viestiä? Niin mitä? Oliko se toinen käyttäjä sitten tuo? Sama nimi ja sama kuva vaan. Kerro miten saa tilaajia ja rahaa tupeesta. Tilaajia saa tekemällä hyvää sisältöä ihmisten mielestä varmaan ja olemalla aktiivinen ja säännöllinen ja panostamalla just kuvauksen laatu, äänen laatu ja rahaa saa laittamalla mainokset päälle ja tekemällä yhteistöitä riimaamalla. Tapoja on kyllä monia. Mutta ei tää kyllä mikään helppoin homma oo. Nonni, Suomen perhoset liitty. Se on taas Patrikki varmasti oltava. Kyllä. Iso kiitos. Ja jos Patrikki on perusmies, niin se on pakko olla tuo Patrikin tili taas. Iso kiitos. Neljäs saatanan tili samalla henkilöllä. Joka tekee tilauksen. Huhhuh. Maukalle öitä huomiseen. Kyllä, iso kiitos. Terset taas Sokollekin. Harmittako ei ole kaljaa? Ei ole kaupalla kaljaa, kotona kaljaa. Viinapullo kyllä löytyy. Ja oita vaan Bondille, 007, oita vaan. Muistaa, että Patrikki peruu ne ylimääräiset pois tänne ja tilittämään sinne joka kuukausi. Ja nyt taas miksu tekee, enää puhista nappamistöä tänne, kiitos. Jos pitää puhista, niin ei jonkin vaikka jonkin muuhun se kuin tänne chattiin. Pelinvaihto, en minä tiedä kyllä, en tiedä. Tässä on kuitenkaan kello aika paljon, että onko tässä tärkeää enää peliä vaihtaa. Joku hetken takia. Lähettäjänä on Aulis Matasmaasta. Vai että Aulis? On muuten jano ja nälkä. Jos saa jäädä, niin pystyykö kattoo riimi? Joo, kyllä. Mutta elä, Kristi, elä edes yritä tahalle. Elä yritä. Tahalle ei saa tietenkään yrittää. Se on selvä. Eli Kristi, elä edes aloita. Yö elää, kun se kiljuu. Tai on ihan sama. Sen vaan. Sinne vaan pötyn pohjalle kuseet. Mun omalle kusia tää kovaa ollu. Mä laitetaan kiljuun maustetta. Noi. Ja hetkinen se Lotto. Nukutaan ekana. Noilta jampalle.
Mitä se jäykkä mies sanoo? Palkintasotus. Oho, Kromi saattaa nelosen. Palkintasotus on niin kiitoksia. Kiitoksia nelosesta vaan. Nyt on palkilla löyty tasoihin. 5/5. 110 taitaa olla. Meillä on ihan erehtynyt. Edelleen kierros ykkönen, täällä on väärä kierros edelleen. Painu helvettiin. Aika jännä. Järkku muuten vaan, mutta Jokke on kuollut jo. Se on kuollut mies. Jokke ei elä enää, Jere ilta. Sekin joo. Tiistaina pari yötä on. Ei sen kummempaa. Vai että uusi kiuvas, oliko harvia? Vai joku Kiinan paska? Joo, Jere, hyvin tässä menee tässä sulle. Millä meet puolella? No, lentokoneella. Romis, ootko asfalttimiesten duunis? Joo, ei taida olla ehkä kuitenkaan. Palkin sekoitus. No Mikael siinä kyllä jaksaa viljellä huumoria. Laitetaan palkkiin 112. Palkin sekoitus keskiviikon kakkosta tarjolla. Ja kakkostakin tulee. Voi helvetti, elää aloita 102 tunkemista. Hyvin väkeä kyllä. No joo, heti kun toimii YouTubeen niin kunnolla, niin on. Patrikki vitoinen, voi hittoo. Nyt Patrikki. Nyt oikeesti. Nyt rauha. Se on jo, viides. Eikö hetkinen? Onko se jo viides tili sulla yhteensä, millä teet tuo tupiin? Kyllä, arvostan silti. Sukellusveneellä, joo. Sukellusveneellä totta. Tai pyörällä polee sinne. Nyt vedetään muuten varmaankin kevyet kännit tässä, tai sitten laittamme kannan saunan päälle muuten. Osku, joo. Näköjään Patrikki on tänne rahaa päälle. Eli 4 supia tehnyt. Eri käyttäjille. Niin sponsorointia plus muutama euro tonne donaatepalkkiin, kun on lisätty. Wolfilta, mitäs sulle? Onkos, miten tuolla Wolfilla mennyt rekka, ootko pelannut rekkapeliä? Vapa ja Kromis parhaita tubaajii naurahtava hymiö. Kiitoksia vaan Ilkallekin, joo. Kakkosesta iso kiitos. Päätä tubaajia. No joo, tavallaan. Niinku mielelläni niin miellä itteni tupettääks, mutta ihan samaa, kiitoksia. Harvian kiuvas. Täyskopio kotaa kiukas, aijaa, okei. Okay. Näin. Varmaan aika moni tietää, mutta mun mielestä sillä on mainostulot. Sekin ei se... Se näyttää, jos totta puhuta, se näyttää ihan päin helvettiä. Siinä on se haitari ihan valtava. Toki sen sisällä se summa kyllä pyöri yleensä, mutta se on niinku ihan... Aina se ihan pohjimmalla luvulla, mitä se näyttää. Eli se ei ole luotettava se. Ja muutenkin tuo... Se Social Bladein se... Tuttu niinku, tai niinku YouTubessa niinku se raasumma heittelee tosi paljon tuhannen tilaajan tai tuhannen katsojan niinku kovalla, tosi paljon heittelee päivittäin se. Niin se näyttää niinku tosi väärin näyttää. Toimitusjohtaja. Kyllä. Otetaan Kiljua. Onko mut 8, eikö ei ole vielä 8, okei. Okay. Tuo on tyhjä, mitä?
Laitetaan palkkia pikkasen enempi sekaisin. Oho, jääkarukki laittaa aamuja sinne taas. Euro 39. Eli palkkia, joka sinne on, niin tulee Chromixin syndrooma kohta ja iskee päälle. Eli Chromix laittaa tasaluvun niinkin. On joku se lämmin jo. Eihän se oo. Hidas sauna. Tai no, aika nopea toi kyllä on. Mörkö ilta, tästä tapahtuu, ei tää oikeastaan mitään riimattaa tässä nyt niinku. Nyt on sauna ilta seuraavaksi luvassa. Vähän kiljua. Kato, reissumerkki on paikalla iltaa. Tää sinä tiedät. Hei, nyt on muuten. Eikö että eikö mie jaa se. Kuuletteko mikä kappale täällä on? Ei tässä vielä paljon rahaa ole mennyt. Nyt taas viikon hiljaa sen millä se luo vähintään. Tähän uusit tuota tilaukset villaerulla. Niin on, se on totta kyllä. Eikö hetkinen? Eikö joo, saat ihan loppupuolella kyllä. Ja niinku vikaa päiville. Niin on meidän radio, mutta missä on meidän mankka? Eikö se ota ainoa sieltä perana täällä? No otetaan tällä paukku, mitä hittoa? Euro 5, kiitoksia. Ilkalle euro 5 senttiä. Sitten minä vaan laittaa 6,61 senttiä. Mitä nyt oikeesti tapahtuu taas? Huhhuh. Ihme summia kyllä. Iso kiitos molemmille kyllä. Huhhuh. Palkki näyttää 113, okei, okay, pitää ottaa laskin käyttöön kyllä. Anteeksi. Laskin käyttö, niin mä pysyn mukana. Euro 5 senttiä sinne. Plus 661. 12105. Okei. Okay. Palkki alkaa olla ehtoon puolella. Iso kiitos kaikille. Vie nämä tänne takaisin. Sauna juomaa totta kai oltava. Androidi vai iOSi ei oo väliä. En oo mikään puhelimen kuluttaja, että kiinnostaa mikä siinä on se liittymä tai mikä merkki. Ihan sama. Valtra moro. Ei sitä laskenta tarvi mihinkään, eikä lukemista. Näin. Hyvin on ilta mennyt. Susi. Voi olla, että lokakuun ajan tuleekin aika hyvin supeja. Euro on kuitenkin aika pieni summa. Joo. Ja voi saakin niinku pari sattaa sen täyteen, niin saataisiin pari juutta emojia auki. Oho! Nyt tällä paukkuu, helvetti. Minä vaan pommittaa kunnon tommosia. Nyt ainakin tasaluku varmasti tuli nyt, joo. Iso kiitos. Minä vaan niinku ihan rahaa miehiä. 130, joo. 5-5, näin. 70 puuttuu Puolan matkakassasta sitten, eli tää Puolassa ruokaa ostettua, näin. Ja kaljaa. No voi oikeesti. Niitä olisiko nyt jotain 120 ehkä. Nyt on niinku se summa pysynyt pari viikkoa kalalla samassa. Muutama lähtö, nyt tullut muutama uusi. Joku 120 niitä on. Sekoitetaan uudestaan, D. Näin. Jääkäry laittaa ero 48, sekoitetaan uudestaan, nonni. Taas alkaa, toinen sotkee. Tämä on kunnon työmaa nytte. Moi, mun nimi on Patrick ja on uusi täällä. Hehe. Ja mankistantti ilta sullekin, mitä sulle kuuluu taas. No niin, Antti oli vähän myöhässä, mutta kiitoksia, se on melkein tasaluku taas. Hetkinen, teitä kahtoa nyt kiinnostaa. Ei se tasassa, okei. Okay. Anteeksi on valmiiksi ja otan paskan niskani, mutta menkääpä sanomaan kolmen lapsen tyttömmille vanhemmille, että Euroopin. No joo, on kyllä totta. Tottahan sekin on kyllä.
Niin onko sauna lämmi? 60, okei, se riittää. Sampalle ilta, mutta kiitoksia Jääkärylle ja Antille palkin sekoituksesta. Ja sekä en tiiä, mitä tekisin sitten. No voi hitto. Mennään nyt tänne toiselle puolelle. Iltaperuna, mitä sulle kuuluu? Hyvää kuuluu, reissumies. Hyvin menneet, se mitään. Nälkä vähän kyllä kaloja. Patrikki, moro taas. Tää on tulleet hyvät yöt. Kustaan kiukalle myös. Noi. No mutta moro, menkö vaan, mä ei tässä moni pide jonne. Onnea matkaa, kiitoksia. Oho. Tippu kaava tänne pohjalle. Tääpä kiljua. Toinen kilju. Nyt voi olla, että nousee liikaa päähän toviin. Joo. Näyttää pahalta. Monen sä striimmaat. Jaa, en tiedä kyllä nytte. Silmiin särkee ja saa sitä lahnallakin lyödä niihin samoihin silmiin. Kiitoksia, Krumis. Oliko tuo palkin tasoitus vai ei? Oli se, kiitoksia. Kiitoksia vaan. Riimannut niinku maksimissaan 12. Käykö sun vaimosta, jos ei mulla vaimoa, mutta... Kihlattu, joo käy. Krumis löi palkin tasoihin, 135 on nyt summa. Patrikki Vitoinen, joo. Moro vaan sinnekin. Joko, että on 80 lämmintä. Alkaa kikkeli nousta. Ei oo osku yötä vaan. Nähdään huomenna varmaan uudestaan. Kivempi kuin tyhjä maha tai pieruisa maha, jos sattuu olemaan laktoosi-intolerantikko ja vahingossa nauttii maitotuotteita. Varosyöminen voi kääntyä itseään vastaan. Huonosti ajoitettu varosyöminen juuri ennen tarkoin laskelmoitua. Ai sulla on. Hehe. Sen, että ruokailulle päätettynä aikana ei vain voi syödä. Leivukko iltaa, mitä sulle? Se, että varosyömisen aikaan ja saattaa olla silmissä kirvelle. Kauan ennen kivelle. Joo, saattaa vähän tuntua ouvolta. Eikö jo lapsena opetettu? Lisää killi, joo, otetaan ihan kohta. Ota hetki. Älä huuttaa marjatta täällä. Tuolla huuttaa sitten runoradio, tai mikä lie. Kohta on palkki tänne, joo. Vielä on matkaa. Niin joku monta prosenttia, en tiedä, mutta... Vielä on matkaa, onko se 65 euroa matkaa. Ei se jää vielä täynnä kuitenkaan oo. Lähempänä ollaan koko ajan. Mitäs ilta menny? Hyvin. Hetki, mä olen se kulho taas tänne. Tai tämä... Mikä kulho on perhana? Wolfi, joo, pelaa, koska... Ihan striimiä varten. Nää viltsu aijaa mitä helvettiä. Aika jänne. Joo, se on vaan vielä vähän niinku vaiheessa vielä siellä komma. No niin, kiljua. Ja se on tyhjä. No siitä kiljua. No niin, nyt alkaa jo pyöriä päässä ihan kunnolla. Kohta ollaan sitten tajukankaalla. Mitä ukko, ei tässä mitään niinku sieltä sulle. Täällä kahvii ja karkkia, pähkinä suklaata. No niin, hyvä kompo varmaan. Ehkä mikä kuitenkaan terveellisin. No joo, ihan jees varmasti. Erkutella. Nyt sammuu kohta, joo. En saattaa kauhaa kätöisenkään enää täältä.
No sainpas. Sataa sitä läheinen, oi joi, kohta pallaa selkä. Tuskin puuttuu tossa vierestä hyvin, eikä puutu. Niillä on vettä jäljellä. Kuinka pitkä riimot? Enpä tiedä kyllä. Nyt kuitenkin kello on niin paljon, että mä en ole käyttänyt kyllä toista kertaa riipaa enää. Niin voi olla, että riimon tässä vielä puoli tuntia tunni. Sitten loppuu tältä päivältä. Hukko vispa, kun minä viskin jälkeen näin. On mitä on. Yli 18 kuitenkin. Nyt vetää seuraava kilju. Joo, okei, pojat kiljua, se piristää. Voitko tehdä videon, miten tehdä satsuma? Olen tehnyt monta kertaa videolla sen kasaukseen. Ja Finnmani ei pitäis kyllä... Tuskin, kohta se nähdään, mä saan muuten. Pistetään tällainen pedon luku. Vai että semmonen 666, nonni. Se striimi on kirottu. Kiitoksia Antille, iso summa, tosi iso summa. Ja Patrikki, mitä? Patrikki peräinen taas. No kuudes helvetti supi sulta. Iso kiitos. Arvostan kyllä. Niinku harmi vaan, kun tää voi antaa niinku lahjaksi kenellekään. Muille käyttöönsä hyvää. Voisinko lahjoja antaa muille? Olisi tosi kovaa. Mutta ei voi, niin ei voi. Iso kiitos silti. 100/5 ja Antille myös. Nyt on muuten ukko sammumassa ja just. Meille pystyy pitäkkäälle? Joo, pystyy. Kutsumattomia vieraita. Syyhypunkki on varsin... Junnaa tehtiin kiljua, niin eikös meidän pikakilu räjähtänyt vaatekaappiin? Armi. Tuntipalkka kuntoon, joo. Nyt tässä on ollut tuntipalkka kyllä kunnossa, ainakin nyt tämä viimeisin tunti. No kolmiis tänne, kun tuossa ikään kirjoittaa chatissa, kolmiis. Nyt sammu, joo. Hyvää yötä. Herätäänkö puuladosta vai? Ei vit, ei! Kiitoksia vaan tuloa. Piti posata, kun olin katsellinen muille, joo. Herättiin tässä serkun kylissä, mitä nyt tapahtuu? Sepä, että nyt muuten... Ei, mulla pallaa sauna muuten nytte, pojat, varmasti. Sauna pallaa, kun mä heräsin täältä. Se jäi päälle. Joo, näkyykö tulta tai savua? Kohta palaa mökki. Joo, ainakin sauna kyllä varmasti paloo nytte. Jaahas, ihmiskaappaus. Tämä oli kaappaus. Turo hanaa saatana, joo. Äkkiä Turo, saunapallaa, aja kovempaa. Nyt loppu tilit kesken, joo. Kannattaa rauhoittua. Elä! Hihi! No niin, mä koitan tänne jannoon nytte. Hyvin ajettu. Hyvä. Taputtaa saa. Näitä vettää kyleelle mutkassa kyllä. Oi, perana sun kanssa nyt tuloa. Mä en tätä pääse pois.
Niin kyllä se kuolo tätä korjaa taas minut. Kuolema tuli. On muuten painaa semmonen krapula tämä. Onko tämä unta vai? No nyt se nähti pois, hyvä. Näkkiä se auto käännä. Noi. Eikö vaan kyyttiin. Nyt kaasua äkkiä. Mennään. Mietissä on 6 sponsoria uusittali 10, joo. Saat 6 eurolla. Vähän allekin uusittua, ei oo paha. No mä kyllä kuulen kohta Janno, täällä on niin kova krapulin tuo janopalkki nousi ihan 1100 varmasti. Demon kaupan vielä kiinni, niin tuoda tonne jäädä. Tai jäähä. Joo, kohta se on veturi ihan varmasti, kun kuulee Janno. Eipä se muutakaan voi tehdä. Mun toivo, että selvittää kotiin jo asti. Ja että sauna ei oo palannut. No niin, ihan rauhassa vaan. Näin, kuoltiin Janna. Yes. Ai helvetti. Ja näin. Lätää sen liikennekutsuun taas. Jaa. Kuoltiin niinku serkupojan sylliin. Jos on koko mökki palannut, niin käytä editori. No, se on yksi tapa kyllä. Ja kiitoksia Farjorille 1,34 €. Onko tuon palkintasotus vai mikä? On näköjään, kiitoksia. Kiitoksia vaan. Eli palkki 143. Miksi taas tämä palkki on nollaantunut tänne? No mä olin tänne softaa. Malttakaa sekunti. Näin. Tälleen krapula oli joskus 2000-luvun alussa viimeksi. Onneksi. Sun muutis moro. Monta sponssia nyt. En näe sitä summaa, mutta... se on joku... 120-130 sillä välillä. Joku 122 ehkä, oisko. Ilkalle kiitoksia, missä eurosta nyt alkaa taas paukkua euroja. Iso kiitos. Euro tuli taas. 144. Hyvin pitkälti ehti palakkoa mökki. Ja niin ehti, joo kyllä ehti. Mutta tuo kuolema saattoi kyllä pelastaa sen, ehkä. Kun savettaa, niin saunahan menneekin sammuksiin sitten. Ja Lexus, joo. Ollut tänne aika tuttu biisi tuo. Joo, harmi. Oli vähän huono onni tuossa, kun jäätiin tuohon Turon kyyttiin. Juho ilta riimaan maksimissaan tunnin vielä. Sitten on ihan viimeistään pakko lopettaa, kun mulla on niin kova nälkä jo. Ihan saamani kovan nälkä on. Maha huutta housianna, kun ei oo mitään ruokaa sille. Kah, no ehto möllykkä täällä. No tervepä terve taas. Onko se... No tää on sen taas tullut. Hittoo. Ei mulla kyllä mitään rikottaa poiskaan. Paitsi mopoa. Mopo on korjaamalla. Mielikku joo, öitä vaan. Kello on. Paljon se nyt oli se kello? 10. 2 tuntia, pitää sovettaa vielä kerran. Mene nyt hyvä mene syömään, en vielä. En vielä mene syömään. Ei oo hätää.
Joo, Jerkku, joo, ei osta Teemalta kyrsää, niin lähtee. Ei ole Teemalta kyrsää, kun mä oon ostanut kaikki jo pois. Ja puta, joo. Lätänen elää kyllä. Ja minä kuolen. No niin, kuuluu pussia näkkiä. Vauhtia, vauhtia, vauhtia. Elä lähe. Joo, derpi on nyt tersepä, terse vaan. Aha, okei. Okay. Ja täällä taas. En muista, onko tämä 4 vai 5 kertaa, kun mä täällä oon. Mikä ihmeen lokakuu? No, katoppa nyt, en näe ihan kohta, kun tulee tuo komento. Vapuako oli iltaa vaan. Pitäis tulla kohta tuonne chattiin. Mitä se meinaa? Jos ei näin noita uudestaan. Ja tyyli, kiitoksia vaan iltaa. Tästä 20 euroa täyteen ja maksettu mainos Suomen parhaalle perhossivustolle. Joo, kiitoksia Patrikki. Eurosta Suomen perhossivustolle.fi. Nonni, ilmainen mainos. Tän on euron maksa. Marko, kyllä. Kaikki vaan bussi ja junna ja kaikki joukkoliikenteeseen. Ei se nyt toimi tuo komento. Mitä helvettiä? Se paskana. Pitäis olla. Lokaa kuuketotapa, tuleeko mulle? No nyt se tuli ropo, kun nyt katot chattia. Löytyy info sulle siitä. Ei, voitko nyt lähteä? Niin kun nyt on yliaikaa tässä. Varti yli 12. Mitä? Kello on 1, on tunnin myöhässä ja... No, otellaan sitten. Mä en. Mulla on 4.3 litroinen vee, kun tuon jenkkipakun on, niin se on niinku... Tää kulkee sähköllä melkein. Katainen kiltisti odottaa, jos joku muukin tulis kyyti, joo. Mene nyt, saamari. Karvanaama siitä. Iltaa Tomillekin, ja piti hyödyntää tapakotusvalta, joo. Me ei tuo kiellettyä oo. Maksettu mainos. Se on sallittu kyllä. Ellei nyt siihen niinku yli mene sekkään homma sitten. Nyt sinnekin rajansa on sitten. Suomi pelaaja, tervepä terve. No ei jaksa kattoo sun naamaas. Joo, ollaan nyt ottaa sit väärällä paikalla sitten. Se on luottamassa sen takana. No niin nyt liikettä. Mene säkin kotiin. Eksu, joo, kiitoksia vaan etukäteen. Kohtasi alakkaa pari viikkoa, jo paha. Mulla on se valmiina jo hyväksytty se hakemus, tässä se muutos. Ja voin vaan hyväksyä sen, että se on käytössä. Oot parastupaa, kiitoksia. Kyllä yritin striimaa, mutta ei tullut mitään, kaikki meni vituiksi. Ai jaa, harmi. Että minä ostin kyllä lipun. No mitä helvettiä? Säkin kotiin. Mä oon toinen lippu, mikä mä ostin. Nyt selvisi lokakuun, jees, hyvä. Euron juhla on sitten. Hyvä lätänen, joo. Se pitää kyllä liikkua. Pitäisi sen liikkua, mutta kun tämä paskanaama ei halua ajaa. Lankesin itsekin tähän leikkiin. Vikille kiitoksia. 2,29 euroa, näin. Iso kiitos. Palkki nousi, nyt se lähtee.
Eli parkki nousee nousemistaan. Lanksin itsekin tähän leikkiin. Mikä? Aurinkolasit silmillä hymiö. Mikä on Lanksetin? Aha. Riinimän onko reesseli? Vaan se puhutaan autosta. Milloin on kolmies lankeja? Niin. Milloin on kolmies ajaa puuhun? Nyt vaan mennään tuonne korjaamolle taas. Haetaan mopoa ja ajetaan sitten kotiin. Sauna on varmasti palannut, mutta joo. Armi. Hei! Nyt on muuten pojalla käsi mutkalle. Tää helvettiä. Haha, miten sä käy ton tuolle? No nytten ne oikeesti okei. Hyvä. Nyt kun tässä on hehkutettu uutisissa, että sähköä pitäis ihmisen ostaa, niin miten sitten jos lähilatasasema on 30 kisan päässä, niin lisää vaan sitten bensaa tankkiin laitettava. Hetkun saa ilmaisen mainoksen hostilta. Näin. Mutta hyvää yötä Kalpa, toivottavasti kuusinkertainen ilo on suurin pilo. On totta kai, kiitoksia vaan sulle. Tämän illan niinku mestari on Patrick ehdottomasti kyllä. Pisti semmosen soon pystytä, kiitoksia vaan ja öitä. Rupesin katsoa sun summerkar pelailla taas aijaa. Ekaas tai 104, oho. Miten sä jaksat? Miten sä jaksat katsoa niitä? Todii. Siinä mainost kromiksel, joo. Näin, peukkua kaikille. Jaha, se on kello 1:30 ja kotijaeta se on 3:00. Niin päästään rauhoittumaan kotia sitten iltapäiväksi. Minun se kolmis pääsee töistä. Onko yö myöhään vai? No ei jaksa kattoo sun naamaa. Haista vittu! Mene säkin kotiin. Oi jäi. Tulee musta auto takana. Pääsy kokeilta, aha. Laitetaan sängyn pohjalla, mitä hittoa. Semmonen. Jaas, ei vielä kaikkialla olla päästy mekanisesta virittämisestä. Niinpä mä taas siittynyt autohommiin tuo. Asfaltiruudit sopis kyllä kromikselle. Kyllä. Olisi parata ihan asfaltissa päivän päätteeksi. Lumipelää, kiitoksia vaan. Tilaukset oikeesti. Kiitoksia vaan. Oho! Tää lähti vetämään. Tää on kyllä yks kyrvän syy. Meinko vaan antaa mennä, pojaa. Kohta painetaan nappi pohjaa. Moi. Tomi varmaan perjantaina on ollut puhe, että se sitten riimaisi perjantaina. Tietenkin kolmies kyllä vahvistaa tiedon vielä.
Noniin, kiitoksia vaan kyydistä pojalle. Pejala ja suu. Noniin. Niin lumis riimaa 3 päivää putkeen sitten. Hyvä tuoksu. Tuo asfaltti vai? No jaa. On kyllä aika niinku... aika tunkkanen tuoksu. Oho. Mä rupeen tänne nyrkkeilemään ite sitä. Hetkinen, puhuta paljon kello. 2, okei. Okay. Mä oon tällä viinaakin tällä. Minähän pääsen viinalla kotiin. Hetkinen, en mä tarvi kaijakaan mopolle. Mulla oli mittainen 10 viinapulloa tällä korjaamalla palkkaa. Vetään 2 pulloa naamari, niin päästään taas tuon kyyttiin niinkin. Tää Viltsu on se legendarinen kohta, se kun jokki jäi päällään seisomaan siihen kotipihalle. Niin kyllä niinku, just niinku semmoset kohat muistaa pitkään vielä. Automies Hirvonen, moro, hyvää kuuluu. Entäs sulle? Siellähän sitä ois. Oi jumaliste, mä oi. Ei, tossa on hei 10 pulloa kirkasta, siis aivan niinku parasta jätkä. Mä en olis koskaan usko, et sä kehtaat mennä. Niin siisti, ai hittoo. Kyllä on hyvä fiilis vanhalla ukolla. Hyvä kuuluu, hienoa. Hyvä, että kleppaa. Noi, ota sitä ilmasta rahaa. Nonniin, 2 viinapulloa. Pitäisikö mun ostaa tää? No kannattaa, jos tykkää vähänkään, niin kannattaa, että mä niin kallis oo. Näin hyvästi, selvä päivä taas. Elää Turo. Elää jää Turon kyytiin nyt jo oikeesti. Eukku pystyy, tovokkee onne. Arsi iltaa vete. Moro sullekin. Joo, herättiin. Hetkinen, mä laitteko joo? Herättiin. Puuvajasta, eikö joo, puuvajaa. Kyllä, on kyllä aika pimmeitä. Lisää ei oikein pysty enempää juomaan, kun tuo mukko muuten sitten on niin käynnissä koko viikon, että huhhuh. No ainakin talo on muuten kyllä ehjä, entäs sauna? Hei, sauna on muuten ehjä. Joo, sauna ei oo palannut, vai onko? Aha. Jää hito tällä piippaa. Mistä tää soi palo varoiti? Hei. Ei vittu. Kiinni. Syttyy. Kuse. Kiukalle se. Noniin, hyvä. Saunapala ei palaa, huhhuh. Noniin, lopeta se huutaminen nyt. Kiitos. Joo, meillekin syttyi palaa saunapalaamaan. Just päästiin kotiin ajoissa. Niin päästään lämpimään saunaan taas. Kyllä se elämä hymyilee täällä. Oh, yeah. Ei. No niin, Patrikki. Taasko se aloittaa? Piti mennä nukkumaan. Vielä jatkaa. Onko se 7. akkootti putkeen jo? Iso kiitos. Huhhuh. Nyt oli lähellä. Juuri oli kyllä tosi lähellä. Joo, iso kiitos Patrikki, uhhuh. Eikö jää Patrikki niinku oikeesti laittaa haisemaan? Ei ole saa, että ei ollut, kun muuten vaan nousi musta savu kiukaasta. Ne voi laittaa, okei. Okay. Nonni, onko se tullut lottunumerot tänne? Tämä tsekkaus on pakko kahto taas. Koska miljoonat kelpais.
4-1, okei. Eipä se oo tullu. Joo, pelaaja öitä vaan. Lexus Lukis öitä sulle, kiva kun olitte paikalla. Toivon mukaan nähdä uudestaan joku päivä. Tai nähdään, mutta ollaan kuulolla. Kurun en saa tonnia enkä tee. Vaikka saisin, en tee. No niin, tuleeko tälle vielä, kun heittää vetten, tuleeko löylyä? Aha, pitää laittaa kiuas päälle. Uusi live tulee huomenna. Siinä 6-7 aikaa illalla tulee seuraava live. Mä skippalavan, tai aika kauan kestää skipata sinne. Ei mene varmaan tunti nyt tässä niinku skipata. Ok, oita, joo, oita vaan suvin pelaa sulle. Tuleeko huomenna summerkaririimiä ja miten pitkä? Huomenna tulee uusi peli. Summerkarista en tiedä tuleeko huomenna. Eikö mä luvio tuo? Mä tuli kerättyä sieniä tänään ton rahan eestä ja muisti, että vielä löytyy tilin onni. Ja vielä tunti räftiä mun mieleksi. Nyt en kyllä anteeksi sen tee räftiä, kun Robis on nukkumassa kohta ja en kestä sitä yksin pelata. Niin pelataan räftiä viikonloppuna. Tulee viikonloppuna, niin pelataan sitä sitten. Onko Komiskin pystyy olemaan paikalla? Joo, meen koisi. Tuo Turunen öitä. Kaikki lähtee unille, sen ymmärtää, kun kello on joko 12. Noi. Löylyä niin saatanasti kiukkaalle. Tai ei löyly, vaan vettä kiukkaalle. Kun on krapulla saunat tähän. Unille en lähde, mutta töihin täytyy lähteä vartin päästä. Ai jaa. Harmi. Täytyy varmaan pitää iltapäivä peliä. Joo, eipä se haittaa kyllä. Kyllä se käy. Mutta niinku voin tyyliin pelata molempia. Raft ja zombipeliä voin pelata molempia niinku samassa riveessä vaikka. Eikö sauna kiinni, sauna kiinni. Niinku pallaa. Noi. Mitä sitten juomaan? Meillä on PP2. En osaa nyt tuohon vastata kyllä yhtään. Voi olla sunnuntaina. Tai sitten ei. Molempi. Niin siis voin pelata molempia pelejä. Raftia voin pelata sitä Left 4 Deadia. Molempia voin pelata sitä niinku samassa liveessä. Ymmärrätkö? Vaikka molempia. Puolitoista tuntia, kaksi tuntia molempia. Kauan kun tää kestää. Ei kestä kauan nyt enää. On muuten pikkusen kovaa päänsä, kun krapulaa tälle. Venkanitikeri, joo. Pikkusen muuten heiluu tuo. Huhhuh. Markku, joo, vähän sattuu kyllä ommiin silmiinkin tuo. Vielä jatkuu. On muuten kova krapula. Vieläkin on jäljellä. No, otetaan pari tasoittavaa. Mä aloitan jo Mäen Summerkara 2, vois sinä voi kestää kyllä kauan, että semmonen tulee. Eiskä vaan.
naurattaa. Nyt kuitenkin oikea käyttäjä on painen pokaali Patrikille. Niin vähän unta kaalii. Rippeliä piti ruveta rappalamaan, mutta tänne päädyin, voi vittu. Näin, no kohta pääsit, en mä et kauan sen riimaa, niin kohta pääsit hommiis. Noniin. Taas unta kaalii. Moro, mitä ei? Onko Raikkonen pärjännyt hyvin? Moro. Ei oo pärjännyt. Eihän tääkään vielä valmis, joo, mutta valmistumaan sillään kyllä. Ja mä tän enää kauan päivity. Öitä vaan kereillekin. Huomiseen varmaan sitten. Jo hetkinen muuten. Yksi juttu vielä. Niinku täällä on se tietokone, tilauslappu. Tuleeko formulaa? Tuskinpa tulee. Tää on sähköpuhelilla, okei. Okay. Tämä. Tilaan heti. PC, kun Raikko on lähtenyt paskasti käyntiin, kanssa, se alkoi hyvin, mutta se vähän huonommin mennyt. Ne biisit katsotaan mukaan itse mennessä, mitä helvettiä. Lataa Truckers MP, Google auki. Ja kanapa selaa auki. Googleen Truckers MP. Klikkaat hae, painat enteriä. Sitten tulee semmonen foorumi, mistä se lataataan se homma. Sinne tehdään käyttäjätunnus. Ja panam, olet onlineissa. Jos ei sekkä toimi, niin kato YouTubesta ohje. Mutta moro vaan sullekin. Ja Paattakille öitä. Nyt muuten lähettää vielä auton ratti hetkeksi. Vielä vien tämä kirjekuori lopuksi. Tuonne kylälle. Eli viimeisiä nyt tässä hetkiä livessä viiään. Ennen kuin spämmää ennemmin sinua, kun on tullut päästä. Voi helveti. Helveti, helveti, helveti. Päivää vaan. Sullekin haha ukkeli. Hella kartrukki, joo välillä, aika vähän. Aveta kerran. Eihän sä veetä. Laitetaan krapulassa puu, nyt tonne. Junna kirjautumisseen. Nyt se loppukin ton krapulin, niin siihen. Niin se nettisivuilla kun junnaa siihen kirjautumisseen. Vai siinä pelisovelluksessa kun avaat sen sinne junnaa vai? Mitä hittoo? Nyt on muuten hyvä biisi, Jani vakio kappale. Joonas, kun siellä Raikkonen on parempi. Elä mene taas, elä mene katolle. Puuhun mentiin kuitenkin. Moro ja hyvää yötä hiirikeemälle, joo. Yötä vaan. Mutta niinku miksi ne biisi niinku mennee pelaamaan sitä peliä ees? Teetkö nää video sitä vai kaveriten kanssa vai mitä? Joo, Wolfis oli aika monen riimi kyllä, Krumiksen osalta. Tai niinku Krumiksen se riimassa
Aika paljon kromuralli kyllä. Kalaa kavereita, mitä helvettiä. Kalaa kavereita, no niin just. Aja, sinäkin puuhu. Loppu paras, miten niin... Niinku se paras se loppu. En muista, kun loppua minä itse. Oi. Oi vittu! Se kuoli, huhu, en kahtunut, katon chattia. Seuraako jääkiekkoa? Jos seuraat, mikä on lempi liigajengi, jänärjengi, ei oo... Ei oo lempi... Seuraa, mutta seuraan kyllä tosi aktiivisesti NR:ää liikaa, mutta ei ole lempijoukkuetta kyllä. Lempipelaajista... Parkkovi, Rantanen, en tii. Mulla on ollut tollanen rattivaihde hiase. Näin. Oliko hyvää? Jumputi vaan. Nyt ei jaksaa jumputtaa toi Jani. Jani lempipisi tuolla. Ei oo vaan kylälle. Viimeisen kerran tänään kylälle. Mitä helvettiä tapahtui? Ilves vei kalppa jo... Kaksi erää katoista rupesi riimaamaan ja jäi keski. Hei! Joo, hyvä. Hienoa. Tämä oli aika monen peli kyllä. Päättikö se 7-4 vai mitä se oli? Ihan kauheita peliä. Mä katsoin, oli aika moista päästä päähän peliä. Hyvä niinku viihdyttävä kiekko, mutta... Aika moista... Näin, aika moista kyllä. Uhaha, no niin, Mikael kyllä tällä paikalla. Menehän nukkumaan, niin jaksat töitä tehdä. Missä päin sä nää asut? Tampereella asun. Niinku lasi. Ei menny. Oli oikeesti jopa suukot hyvä aija, nonni. Näin. Alkukausi, joo, totta. Mutta kun mä katsoin se kaksi erää, mentiin läkköä. Koko ajan oli läpi ajossa kaksi yhtä vastaan, oli niinku tilanteita. Ja pakit pääsivät yli. Pakit niinku hyökkäs liikkaa ja pelasi niinku itse ulos. Jatkuvia läpi ajoja. Molarilla 5 torjuntaa. Tai niinku 6 torjuntaa, 4 mennyt niinku selän taakse samaan aikaan. Aika muista kamasta pommia. Pitää ilta laskea. Rahoja ei kerkeä nukkumaan. Ei jaa. Näitä rahan laskua. Järvet paras. No jaa. Ehkä paras joukkue on tappara. Niin kuin tämän vuoden tapparalla ehkä paras joukkue. Mä en kee sanoa, mutta... Näin. Riispille joo öitä vaan. Huomiseen. Oho. 3,5 tuntia ollut täytteen riimiä nyt. No katsellaan Krispi, että kerkitkö. Eipä se haittaa, jos ei kerki aina. Näin. Ekana peukallo. Siitä keskisormeen noin. Mitä kirosanaa? Uhuh, tunteja vaan tulee. Kato muiluttaja. Moro.
Ja kyllä tuntia tulee ihan kivasti. Perkelee. Joku lukiolainen se parhaankin maniskin. Kummiko päästäänkaan? Minä... Mä et ajelemasta. No teho lisään, onni. Mä etän parikymmentä heppaa maksimisen onni. Hyvä. Ja kuitenkin live loppu ja kohta aika huono aikaa paikalle. Aika huono ajatus, mutta ei voi mitään. Täysi jää vaan kirjekuori. Miksi se on tehdä tuossa? Okei. Okay. Ei, kun menee pitkäksi. Tää pitää pitäydyttää, ettei nukkua, joo. Eikö vaan öitä sulle ja... Näkin oli venkkiin ihan sekunnin päästä. Ei voi mitään elämälle. Turulliselle ilman klapariimen, on niin, oliko se vittuudua? Arvasin sä vittuilla selän takana. Mui se on siellä. Ai, sattunut onnettomuus. Moro. Nonni, hyvä save ja... Hyvän tältä päivää pillit pussiin ja tämmönen. Oli kyllä tosi rento live. Vaikka menikin kaikki päin helvettiin ja pelissä, niin ihan silti hyvä meno oli kyllä. Ja Markullekin hyvät yöt. Joo. Kaikille vaan hyvät yöt. Klapaa kiittää kuittaa. Nähdään huomenna tuossa alkuillassa uusi peli. Tulkee paikalle, näette mikä peli se on sitten. Joo. Kiitoksia. Aha, tuli vielä euro, oho. Nyt petee, kiitoksia eurosta. Iso kiitos. Viimeinen tippi. No joo, huomiseen öitä.